Happy Quarantine Times. Se oli jännä, että viime viikolla mä itse puhuin vlogijaksossa, jonka mä tein viime viikolla, niin mä puhuin siitä, että tuntuu, että semmoinen karanteeni hanimuun on loppunut, että se poikkeustila on muuttunut tavalliseksi ja sitten semmoinen joku fiilis jostain muutoksen odottamisesta tai siitä, että niin kuin jotain tapahtuu, niin se on niin kuin laantunut ja sitten tästä on tullut jotenkin semmoinen niin industry standard, että se tuntuu silleen tutulta ja todelta. Niin sitten kun mä olin viime viikolla puhunut siitä ja sitten mä tällä viikolla puhuin mun ystävän kanssa Amsterdamiin ja tota, Juteltiin siitä, miltä tämä tuntuu ja muuta, niin sitten se sanoi, että mm, viime viikon torstaina tai perjantaina me puhuttiin ystävän kanssa siitä, että tuntuu niin kuin tämän karanteeni hanimuun vaihe olisi loppunut, että niin tämä olisi saavuttanut jonkun sellaisen tasaisen tilanteen. Ja sitten kun me verrattiin vähän päiväkirjoja, niin me todettiin, että me oltiin niin kuin samana päivänä tyyliin tultu siihen tulokseen, joka oli musta tosi hauskaa. Mm. Ja se on niinku kiinnostavaa myös, että kuinka paljon, että minkälaisia asioita siitä löytyy, että kun tämä on niinku globaali vastoinkäyminen, että tämä tapahtuu niin monessa paikassa yhtä aikaa, ja sitten siinä on niin paljon samankaltaisuuksia, että miten jotkut niinku valtion rajat tai kulttuurien tai lähtökohtien merkitys hälvenee, että kun kaikki laitetaan samanlaiseen kattilaan, niin se on aika mielenkiintoista. Ja niin, yksi kysymys, kun mä laitoin Instagramin, oli, että mitä kuuluu. Äh, varmaan eniten ehkä hämmentävää, tai siis silleen, kuuluu ihan hyvää, mutta sitten tämä korona nyt näyttää, jos ei mitään ihmeellisiä tapahdu, niin sitten näyttää, että tämä. Koronavastoinkäymiset on varmaan niin viimeinen niitti mun jollekin firman ja henkilökohtaisellekin taloudelle. Tai että on joutunut henkilö, niin kuin, henkisesti valmistautumaan siihen, että okei, että jos mitään ihmeellistä ei tapahdu, niin tämä on varmaan sitten se niin last blow, joka jollakin aikataululla saattaa ajaa yrityksen konkurssiin ja ehkä niin kuin, siirtää osan jostain henkilökohtaisista veloista... Niin kuin, ulosottojärjestelmään ja varmaan ehkä johonkin luottotietomerkintö luottotietomerkintöihin ja johonkin muuhun, niin sitten Se on, ne on niinku sellaisia asioita, joita on pelännyt monta vuotta tai niinku varmaan kymmenen vuotta kun on ollut yrittäjä, niin ne on ollut niitä asioita, jotka on niinku epäonnistumisen hinta ja sitten sen takia sitä epäonnistumista on pelännyt, mutta sitten nyt kun tuli tämmöinen force Major, niin tässä on niin paljon asioita, joille itse voi mitään, mutta ne seuraukset silti saattaa olla samanlaiset. Ja niin kuin aikaisemmin puhuin, niin sitten monet korona-apuasiat ei luultavasti tule koskemaan mua, koska mun velkaantuminen on alkanut ennen koronaa. Mutta että henkisesti se, että jotkut asiat, joita on pelännyt semmoisena niin epäonnistumisen symbolina tai jotain muuta, niin joo, totta kai siellä on pohjalla niinku omat valinnat ja omat epäonnistumiset ja omat kyvyttömyydet hoitaa jotain taloudellista tilannetta, mutta sitten tämä korona on niin niinku kaikesta läpileikkaava, että mulla oli käynnistyneitä duuneja ja jotain muuta, niin tämä vei niinku lähes kaikki mahdollisuudet tehdä sille asialle jotain, niin sitten antaa niinku mielelle ja ajatukselle luvan olla jotenkin sinut ja rauhassa sen asian kanssa, ettei niin paljon. Niinku syyllistä itseään tai on niin armoton itselleen, koska tässä on niin paljon sellaisia, joille ei vaan niin kuin yksinkertaisesti voi mitään, niin se on niin kuin ehkä isoin sellainen asia, että mitä kuuluu, että yrittää saada kiinni siitä mielen tilasta, mitä voi sallia itselle, tai mielen tilasta, joka on niin kuin looginen ratka niin kuin reaktio tähän tilanteeseen. <tuh> ja tota, Se on, se on pääasiassa semmoista niinku hahmottomuutta tai semmoista, että se on enemmän vaan joku tuntemus tai ounastelu tai joku kaiku kuin jotain, mitä osaa sanottaa. Ja Sitten kun on keskustelu ihmisten kanssa, niin se tuntuu myös olevan aika yleinen, että ihmiset alkaa vaistoa, että tämä tulee vaikuttamaan isosti vaikka. Omiin henkilökohtaisiin asioihin, mutta että kun se tapahtuman luonne on niin poikkeuksellinen, ja vaikka ne seuraukset olisivat henkilökohtaisia, niin ne ei välttämättä johdu henkilökohtaisesta toiminnasta, niin että miten niin kuin rakentaa mielen ja ajatuksen sen ympärille. Ja muuten sitten meitä on semmoinen, tota, mä oon ystävystynyt tämän vuoden aikana semmoisiin, Mä kutsun niitä Junnuiksi, vaikka ne on jo 25-vuotiaita, mutta semmoiseen poikaporukkaan. Mä vähän niin kuin tutustuin niihin yksi kerrallaan, kunnes mä tutustuin siihen koko porukkaan. Ja sitten me tehtiin yhdessä semmoista analyysiä tästä koronatilanteesta, että no, että jos kukaan meistä ei hengaa julkisissa tai niin kuin isoissa ihmisryhmissä ja kaikki kunnioittaa niin kuin karanteenisääntöjä, niin sitten se, että jos me sen pienen porukan sisällä nähdään toisiamme, niin se on vähän niin kuin meidän perhe. Ja sillä ajatuksella me ollaan sitten niin kuin nähty välillä. Ja se on kyllä helpottanut tosi paljon, että on joku tuommoinen niin sosiaalinen kehikko, kenen kanssa jakaa ja tosi hyviä keskusteluja. Ja myös semmoista niin kuin ihmisen kanssa olemista, että meistä niin kuin siitä porukasta kaikki taitaa olla sinkkuja tällä hetkellä, niin ei ole niin sellaista arki, sosiaalisuutta, niin sitten me ollaan pidetty jonkun verran niinku videohengauksia porukalla, mutta sitten me ollaan välillä myös istuttu yhdessä jonkun luona ja sitten katseltu niinku oireettomuutta ja tollaisia asioita, mutta se on ollut kyllä se on ollut tosi siistiä. Ja sitten on siistiä olla, niinku, vaikka tietyllä tavalla mä koen tosi Nämä pojat on siis 12-13 vuotta mua nuorempia, mut silti mä koen jonkinlaista semmoista niinku poikamaista pondausta siinä. Ja sitten on siinä myös paljon semmoista niinku sukupolvikuilua tai semmoista ikäkuilua, että mä en naureskella, että jotain fire reacts asioita, kun Jutellaan jostain asioista, ja sitten mä oon, Nyt nuoret, nuoret. Voidaanko me ajatella noin tai voidaanko me olla tätä mieltä tästä asiasta? Ja sitten siitä on tullut tosi siistejä keskusteluja se on tosi hauskaa. Mutta lyhykäisyydessä ihan hyvä kuuluu. Outoa. Vähän niinku jännittää. Enää ei oikeastaan pelota, mutta jännittää, mitä noiden raha-asioiden kanssa käy. Ja sitten Siihen niin kuin, noihin raha-asioihin se niin kuin, vahvin tunne on se, että minne tahansa mä soitan, puhuttiin sitten valtiohallinnosta tai perintätoimistosta tai mistä tahansa, kenen, kenen kanssa mulla on niin kuin, taloudellista biifiä, niin minne tahansa mä soitan, niin ihmisten kanssa kohdatessa se niin kuin, ymmärrys riittää, että niin kuin, tulee sympatia ja tuki ja ymmärrys sille tilanteelle, mutta sitten järjestelmät ei pystyttää siihen, että se on niin kuin, Ihmeellinen fiilis, että kokee jotain semmoista niin kuin häpeää tai syyllisyyttä tai epäonnistumista tai jotain muuta. Ja sitten kun aina kun puhuu ihmisten kanssa, niin ne tietyllä tavalla tekee sen niin kuin häpeän tunteen tai syyllisyyden tunteen tarpeettomaksi, että ne ymmärtää ja hyväksyy sen tilanteen ja validoi toiminnan ja kannustaa ja niin edelleen. Mutta sitten järjestelmät ei. Niin kuin osaa suhtautua siihen tai niillä on vain yksi ennalta ohjattu tapa suhtautua tilanteeseen, niin sitten mä oon niinku tajunnut sen, että loppujen lopuksi kaikki se häpeä ja syyllisyys ja muuta, mitä mä koen, niin se periaatteessa on niinku koneita kohtaan. Et tällä hetkellä vähän niinku koneet ja järjestelmät on ainoat, jotka on pettyneitä muhun ja niinku rankaisee mua laittamalla lisää laskuja tai maksuja laskujen päälle ja niin edelleen. Niin se on jännä beef, niinku riita tai semmoinen konflikti, että se on niinku vaan lukujen ja algoritmien kanssa, ei oikeasti ihmisten kanssa, ja se, se on myös niin asia, jossa aivot joutuu hakemaan paikkaansa tai työstämään sitä, että miten ne uskaltaa suhtautua siihen tilanteeseen, mm. ehkä mä aloitan näistä, hyviä kirja- tai podcast-vinkkejä, tuossa on kirjoja, joista mä oon tainnut lukea kaikki, ja vaikka noisimme suosittelen kyllä kaikkia. Työstä käsikirjaa mä en ole lukenut ihan kokonaan, mutta tuossa on päällimmäisenä Susan Sontagin kirja valokuvauksesta. Siinä on tosi hienoa niin teoreettis-filosofista valokuvauksesta. Sitten on Johannes Ekholmin Planet Fanfan. Johannes on ollut mukana myös tuossa työstä käsikirjassa. Työstä käsikirjasta tuli toinen kysymys, niin käsitellään sitä erikseen. Mutta Johanneksen Planet Fanfan. Mä oon tuntenut Johanneksen niin pitkään ja me ollaan puhuttu niin paljon, että tosi monet tuossa kirjassa esiintyvistä yhteiskunnallisista niin ajatuksista ei ollut mulle sillä tavalla uusia, mutta se ei tarkoita, etteikö ne olisi silti arvokkaita. Mä arvostan Johanneksen tapaa ajatella tosi paljon, plus toi kirja oli mun mielestä tosi hyvä. Ja se on semmoinen vähän niin kuin dekkari, bla bla bla, hommeli asioiden selvitysjuttu. Ja siinä oli mun mielestä hyvä meno. Sitten on Jack Kerouakin Sur, Mä oon tykännyt keruakista tosi paljon. Ja siitä on hieno sellainen tota, skeittaukseen liittyvä juttu. Sellainen yksi, ehkä tämän hetken parhaita skeittareita maailmassa, Mark Suciu, semmoinen nykijäbä, S-U-C-I-U. Ähm, siitä oli, oskohan se ollut, Jenkkemä-nimisellä YouTube-tilillä tai jollain muulla, niin oli semmoinen Mark Succio, vähän niin kuin Day in the Life-tyyppinen video, niin sitten siinä se puhuu kirjallisuudesta ja siitä, miten se lukee, sillä on tota, myös Insta-tili, minne se listaa sen lukemia kirjoja, mutta se puhuu siinä Jack Keruakista tai kirjojen vaikutuksesta sen niin kuin muuhun elämään tai toimintaan, niin sitten se sanoi siinä, että kun mä luen Jack Keruakkia, niin mun skeitatessa mun tempuista tulee enemmän, sanokohan se sankarillisia suoritteita tai sillä tavalla, että se niinku suhtautuu niihin yksittäisten tempuihin, yksittäisiin temppuihin ja niiden suorittamiseen niinku enemmän analyyttisesti ja enemmän niinku itse toimijana ja niin edelleen. Ja siinä tiivistyi mun mielestä tosi hyvin jotain sellaista, miksi mä itse olen tykännyt keruakista ihan junnusta asti. Ja sitten toi Big on vielä tosi hieno. Ja sitten se on itselle tärkeä, tai niinku Arvokas siksi, että mä olin 2015 sillä Bixurissa, siis San Francisco ja Los Angelesin välissä Yhdysvaltain länsirannikolla ja se on kyllä varmaan yksi kauneimmista paikoista, missä mä oon ollut. Ja tuossa kirjassa Keruak pakenee sinne Bixuriin vähän niin kuin suosiota ja huomiota ja muuta ja sitten lähes ryppää itsensä hengiltä ja se on välillä aika synkkä, mutta että se sen tapa kirjoittaa on niin super inspiroiva ja voimaannuttava. Sitten sen alla on toinen Bixur-kirja, se on Henry Millerin Bixur and the Oranges of Hieronymus Bosch. Ja tota, mä sain sen siellä biksurissa yhdeltä taiteilijan äidiltä, kenen pihalla mä nukuin teltassa, niin mä sain sen siltä lahjaksi. Ja se on tosi hieno, se kertoo vaan niin kuin Henry Millerin ajasta, kun se asui siellä Bixurissa ja se vaan muistelee erilaisia kohtaamisia ja tapaamisia, mitä silloin on ollut. Ja se on semmoista vaan niin kuin elämän arjen analyysiä. Ja sitten tota, kirja, jonka mä luin vasta viime syksynä, vaikka mä oon tiennyt sen olemassaolosta niin kuin 30 vuotta, ja kirja, joka myös samalla varmaan nousi top viiteen parhaista kirjoista, mitä mä oon ikinä lukenut, on toi Sinuhe. Ja Varmaan katsojistakin suurin osa tietää sen, mutta että jos ette ole lukenut, niin suosittelen kyllä lämpimästi. Se on uskomaton, miten tarkka-näköisesti se puhuu asioista, joista edelleen pitää puhua ja jotka on edelleen yhtä relevantteja, just niin kuin yksilön ja rakenteen suhteesta ja rakenteiden järjettömyydestä ja niin kuin poliittisen toiminnan järjettömyydestä ja sellaisesta. Ja niin kuin inhimillisistä arvoista tai inhimillisestä maailmankäsityksestä, joka puuttuu rakenteiden toiminnasta tai tavasta, jolla me suhtaudutaan tai mitä me odotetaan tai oletetaan rakenteelta niihin osallistuessamme, niin se on tosi siisti. Sitten mulla on nyt kesken tota Valtarin ihmiskunnan viholliset ykkönen, joka on siis vähän niin kuin tota samaa historiallisesti niin, kuin, niin kuin historiallista tarinan kerrontaa, toi sinuhe sijoittuu Egyptiin, tämä ihmiskunnan viholliset sijoittuu Roomaan 46-79 JKR, ja tota, tosi hyvä meno, mä oon nyt ehkä puolet lukenut, ja tosi paljon niin samoja hyviä puolia tai innostavia juttuja kuin tuossa sinuhessa. Öö, mitäs muita kirjavinkkejä mä antaisin? No, mulla oli muutama vuosi sitten semmoinen kolmen kirjan kombo, jotka vaikutti mun elämän katsomukseen ja maailmankuvaan ja ehkä elämän tarkoitusasioihin ja muihin tosi paljon. Yksi oli toi Uh, Hararin Sapiens, jonka varmasti tosi monet on lukenut, ja hyvä niin. Sitten toinen oli Bill Brysonin Short History of Nearly Everything, siitä on myös suomenkielinen versio, lä lyhyt historia lähes kaikesta. Ja se on tietyllä tavalla, jos Sapiens on niinku ihmiseläimen historia, niin se Bill Bryson on niinku tieteellisen maailmankuvan historia, tai se, että mitä me tiedetään maailmasta, miten meille selvisi se, miten se tieto otettiin aikoinaan vastaan ja muuta, ja se niin piirtää aika semmoisen hyvän kuvan maailman historiasta tai maailmankaikkeuden historiasta. Se oli tosi palkitseva. Ja sitten kolmas oli semmoinen kuin Jim Holt, Why does the world exist? Why there is something rather than nothing? Jossa se lähtee kiertämään ympäri maailmaa, kirjailija, joka on muistaakseni psykologi ehkä, niin se lähtee kiertämään ympäri maailmaa ja tapaamaan uskontotieteilijöitä ja matemaatikkoja, avaruustutkijoita ja filosofeja ja kaikkia muita ja kysyy niiltä kaikilta samaa kysymystä, että miksi on jotain sen sijaan, että ei olisi yhtään mitään. Ja niin kuin, koska meillä ei ole siihen varmaa vastausta, niin sit se niin kuin, kerää spekulaatioita ja niin kuin, asioista tietävien ihmisten veikkauksia tai omia itselleen selittämiä versioita siitä, että miksi on jotain sen sijaan, että ei olisi yhtään mitään. Ja niiden kolmen kirjan muodostama, niin kuin se, että mä luin ne lyhyessä ajassa kaikki, niin siitä syntyi semmoinen niin jotenkin turvallinen ja inspiroiva ja innostava tieteellinen maailmankuva, jossa kaikki tuntuu olevan jotenkin tosi linjassa ja kaikessa oli järkeä ja niin edelleen, ja se on kyllä jäänyt itselle semmoiseksi jonkinlaiseksi pohjavireeksi, että se niin tuntuu kantavan jatkuvasti. Mm. Työstä kieltäytyjä liitto. Eikö keloissa ole overlapia? Ootko kelannut osallistua toimintaan TMS? Ystäväni kysyy. Ö, on paljon overlapia keloissa, että Niissä tavoissa, miten mä oon ajatellut maailmaa ja suhdetta työhön, niin sitten kun mä aloin lukea tuota työstä kieltäytyjän käsikirjaa, niin siinä oli niin kuin paljon asioita sanottu fiksummin ja perusteellisemmin ja yksityiskohtaisemmin ja yhteiskunnan rakenteita paremmin ymmärtäväisesti. Ja se on siisti kirja myös siitä, että se on puettu tuollaiseen radikaaliin muotoon ja se on niin kuin työstä kieltäytyjän käsikirja ja se on niin kuin aika silleen. Anarkistinen, mutta sitten mä oon jutellut siitä useammankin ihmisen kanssa, että melkein riippumatta siitä, mistä poliittisesta suunnasta tai taustasta ihmiset tulee, niin sen kirjan iso osa väitteistä ja ajatuksista on sellaisia, että ihmis, ihmisillä ei niinku ole tunnu olevan oikein muuta vaihtoehtoa kuin tunnustaa sen ansiot. Et siinä on niin paljon niinku hyvää kelaa, mutta sitten taas mun oma suhde. Tohon on se, että, ja mä en sano tätä vähe, niin kuin vähätelläkseni yhtään sitä toimintatapaa, mutta se toimintatapa tai se tapa, jolla työstä kieltäytyjä liitto tai toi Kela lähestyy yhteiskuntaa, niin se ei tunnu mulle omalta siinä, että se tuntuu niin kuin kyynisemmältä tai pessimistisemmältä. Et siinä on vähän niin kuin se ajatus, että Okei, okay, mä kärjestän nyt, mutta siinä on vähän niin kuin se ajatus, että asioiden pitäisi olla näin, mutta ei ne kuitenkaan koskaan oo tai tuu olemaan näin. Et ja toi ei todellakaan oo niin todenkuvan mukainen kuvaus kaikesta siitä, mitä tuossa kirjassa on. Siinä on paljon muitakin lähestymisiä, mutta se on mulle itselle, kun mä tuun jotenkin niin sille konformistisesta tai sellaisesta niin kuin jotenkin yhteiskuntaa miellyttämisen haluisesta taustasta ja sitten vähän niin kuin rimpuilen sen kanssa ja etin paikkaani siinä, niin mulle maailmanmuuttamisen ajatus lähtee siitä, että mä haluan uskoa siihen loputtomasti ja että mä en suostu siihen, että vaikka joku asia ei ole historiassa tapahtunut koskaan aikaisemmin, niin se olisi niin kuin todiste siitä, että niin ei voi tapahtua, koska maailman historiassa on niin paljon tapahtunut asioita ensimmäisen kerran, niin mä en ymmärrä, miksi sen aika olisi ohi, että me ei voitaisiin enää tehdä mitään asioita, niin kuin täysin poikkeuksellisia asioita ensimmäistä kertaa, vaikka sitä ei ole ennen tehty. Niin sen takia mun oma lähestyminen just niin kuin työhön ja yhteiskuntaa, markkinatalouteen ja niin kuin maailmanjärjestykseen on sellainen, että niin kuin mä yritän lähteä siitä ajatuksesta, tai mä ei edes yritä lähteä, vaan mä lähden siitä ajatuksesta, että mä uskon, että se muutos on mahdollinen ja se tietyllä tavalla voi olla mun niin kuin silleen aivovamma tai mun jotenkin hulluus, että mä kuvittelen, että niihin asioihin voisi vaikuttaa ja sit voi olla, että mä niin kuin poltan itseni loppuun tai kyynnistän itseni joskus jossain vaiheessa niin turhautuen täysin ja niin rupean naureskelemaan ja pilkkaamaan itseni, että miten saatoitkaan uskoa, että asioihin voisi vaikuttaa, mutta niin kauan kuin mä uskon, että asioihin voi vaikuttaa, niin se tuntuu niin turvalliselta ja innostavalta osallistua. Ja sitten mä oon joskus vuosia vuosia sitten kirjoittanut mun kavereille, että jos mä jossain vaiheessa lakkaan uskomasta siihen, että maailmaan voi vaikuttaa, niin viekää mut laitokseen. Mutta et se on niinku asia, josta, jonka puolesta mä haluan taistella. Niin vastauksena tuohon kysymykseen, ää, työstä kieltäytyjä liittyen ja niiden toiminta, haluan tukea mahdollisesti osallistua, ää, jos minusta on jotain apua siinä, tai mun ajatuksia koetaan arvokkaaksi tai jotain, mutta et se ei ole mulle... Se niinku semmonen jotenkin luonnollinen reitti ehkä ko johtuen kahdesta syystä. Niin Tämä voi olla semmoista niinku itsensä alentamista myös, mutta musta tuntuu, että ne ihmiset siinä työstä kieltäytyjä liittokelassa on paljon fiksumpia kuin mä, Et mä en välttämättä pysty siihen keskustelun tasoon, millä ne pystyy, mun lähestyminen on varmaan niin kuin naivimpi ja silleen yksinkertaisempi ja vähän tyhmempi, että jossain niin keskustelun tavan kehikossa se ei tunnu omalta, mutta sisällöllisesti se tuntuu täysin omalta ja niin kuin Mä en kritisoi niiden toimintaa, vaan mä ajattelen vaan, että mun toiminta ei ehkä ihan ylety samalle tasolle, tai se on vähän erilaista. Ei niitä välttämättä ehkä tarvi verrata minä niin kuin kilpailuna, eikä voikaan. että kuinka hyvää se on tai jotain, mutta et se ei vaan niin kuin... Musta tuntuu, että me taistellaan samojen asioiden puolust puolesta ja pestään pottuja samalla sammiolla, mutta että meidän niin kuin vaan kieli tai lähtökohta ei ole välttämättä ihan yksi yhteen, mutta en mä siinä kyllä paljon konfliktiakaan näe, että kyllä se niin kuin selkeästi nähdään maailmassa paljon samoja mahdollisuuksia tai tarpeita. Öö. Okei, okay, mennään tällä kulttuuriteemalla vielä. Niin, tuossa me kysyttiin myös podcast-vinkkejä, hyviä kirja- tai podcast-vinkkejä. Öö. Podcasteista mä kuuntelen aika vähän podcasteja, mutta mä katon aika paljon haastatteluja YouTubesta. Mitähän siellä olisi suositeltavia? Nyt mä oon reaktiovideoita tosi paljon. Frankenstein Lab, Frankenstein's Lab, jossa kaksi jäbää kattoo, kaksi mustaa jäbää kattoo niin stand-upia ja pääasiassa ehkä valkoisia stand-up-koomikkoja ajatuksella, että ne haluaa sivistää itseään sellaisesta kulttuurista, joka ei ole niille ollut aikaisemmin tuttu, niin siinä on tosi siistejä juttuja. Ja tota, react-videot muutenkin musiikin ammattilaisten ja muusikoiden reaktiot ja musiikin teoreetikkojen ja säveltäjien niin kuin, reaktiot muiden tekemiin musiikkisuorituksiin ja sitten myös ihan niin kuin, maallikkojen reaktioita, vaikka että mm, semmoinen Jamel a.k.a. Jamal, muistaakseni on se YouTube-nimi, niin sellainen jäbä, joka on kuunnellut koko ikänsä vain räppiä ja R&Btä, alkaa tutustumaan niin kuin valkoisen rockin historiaan ja alkaa kuuntelemaan kaikkia 70-luvun Led ja The Hoota ja Deep Purplea ja muuta, niin se on tosi siisti. Ja niin kuin, en mä tiedä, ehkä mä tykkään vaan siitä, että, niin kuin, että jos ihmiset katsoo ensimmäistä kertaa jotain musiikkia tai tutustuu johonkin musiikkiin, niin mä dikkaan tosi paljon siitä ihmisenä aidosta reaktiosta siihen, mitäs muita haastiksiä mä oon kattonut, no mä sanon, jos tulee mieleen, mutta podcasteja mä en hirveästi kuuntele, mutta haastatteluja mä kerään, ja niitä mä katson YouTubesta tosi paljon. Ää niin, kulttuurikysymys kaksi. Henkilökohtainen muisto siitä, kun joku biisi kautta artisti kautta yhtyä on iskenyt lujaa. Mä menin eilen, mulla tuli toissapäivänä vuosi pois Facebookista, mä lähdin 14. huhtikuuta viime vuonna pois Facebookista, ja sitten mä olin eilen silleen, että mm, fuck it, mä olin vuoden pois, mä menen takas. Ja sitten mä menin takas Facebookiin eilen, ja tota, sitten ensimmäinen asia, mitä siellä oli, oli, että yksi kaveri haastoi mut johonkin kymmenen eniten vaikuttanutta levyä haasteeseen, ja sitten siinä olisi pitänyt jakaa niitä levyjä joka päivä yksi ja joka päivä täkätä joku uusi ihminen ja haastaa, niin sit se tuntui itselle vähän vieraalta, mutta se kysymys oli kiinnostava, niin sitten mä eilen listasin vähän niin kuin top 10 vaikuttavinta albumia, tai mitkä on vaikuttanut itseen, niin, niin tota, tässä oli ehkä kyllä myös aika paljon noita juttuja, mutta tämä top 10 vaikuttavinta albumia lista oli... Öö, Tämä ei ehkä ole silleen järjestykseen. Kyllä mä yritin täällä laittaa suunnilleen timeline-järjestykseen, että missä kohtaa nämä on tullut mun elämään. Ensimmäinen oli toi Nigel Kennedy on semmoinen viulisti, joka niin kuin, oli punkkari, mutta viulisti tai siis silleen, että jos ajatellaan 80-90-luvun käsitystä klassisesta musiikista, niin se on ollut aika silleen kapea ja se kulttuuri, että muusikot näyttävät ja käyttäytyvät tietyllä tavalla. Ja tämä oli semmoinen punkkariäpä, joka meni viulukilpailuihin ja olikin yhtäkkiä äärimmäisen hyvä, mutta sen levytys Vivaldin neljästä vuoden ajasta, mä oon kuullut sen varmaan joskus 90-11-vuotiaana musiikkiluokalla eka kerran. Siihen mennessä vaan jo kuunnellut tosi paljon klassista musiikkia kotona, mutta sitten se Nigel Kennedy juttu, se että se oli punkkari, ja meni kaikkea sitä vastaan, mitä sen pitäisi olla, ja sitten se soitti äärimmäisen kauniisti, niin se on ollut minulle niin ensimmäinen tosi-tosi ravisteleva kokemus siitä, että asioiden ei tarvi olla aina sillä tavalla kuin niiden oletetaan, että niiden pitäisi olla. Ja klassinen musiikki muutenkin on varmaan niin kuin yksi merkittävimmistä musiikillisista vaikuttajista elämässä, koska sitä tuli lapsena kuunneltua niin paljon, ja edelleen, mutta et varsinkin lapsena. Mm. Sitten seuraava oli toi Black Sabbathin Master of Reality-levy. Mä kävin Tornion kirjastossa, mä oon ollut 12 tai 13 suunnilleen, niin kun lestadiolaisuudessa popmusiikki on syntiä ja kotona ei voinut kuunnella musiikkia, niin sitten mä aina kävin pyöräilemässä Tornion kaupungilla ja sitten mä menin Tornion kaupungin kirjaston musiikkiosaston takanurkkaan, jossa oli vinylin kuuntelupiste ja sit mä kävin kuuntelemassa siellä rock ja pelkäsin, että jään kiinni siitä, että joku sukulainen tai tuttava tulee sinne. Ja mä en muista, miksi mä oon valinnut sen Master of Realityn sieltä levyhyllystä, mutta sen eka biisi alkaa semmoisella luupatulla, niin kuin yskähdyksellä tai yskällä, jota sitten luupataan ja sitten se niin kuin, muuttuu sinne musiikin taustalle, niin mä muistan, sen efektin, mä en usko, että mä olin siinä vaiheessa kuullut mitään vastaavaa, niin kuin mitään tuollaista luuppaamista tai jotain muuta, mutta että ensin se oli se yskäluuppausjuttu ja mä olin tosi hämmentynyt, tai niin kuin silleen wow, että mitä tää on, ja sitten siitä lähti se Black Sabbath, ja tota, Ossin ääni oli mulle pitkään jotenkin tosi tosi merkittävä asia, että joku ihminen voi laulaa sillä tavalla ja sen ääni voi kuulua siltä, ja siinä tuli niin kuin pitkä jakso, että mä kävin kuuntelemassa kolmea vai neljää Black Sabbath-levyä, mitkä siellä oli, mä kävin luuppaamassa niitä, ja mä kuuntelin tänään just paranoidia taas, ja niin kuin se Black Sabbath ei tunnu väsyvän, mutta se Black Sabbath oli myös ensinnäkin nimeltään, kun se lestadiolaisesta näkökulmasta se niin kuin kuulostaa lähes satanistiselta, tai jotenkin tosi pahalta, ja sitten se niin kuin musiikki oli niin voimakasta ja taitavaa, Danzig tuli varmaan about samaan aikaan, joka oli vielä niin kuin silleen saatanallisempaa, että oli kaikki lusifugee kaikki se meininki. Niin Black Sabbath ja Danzig varmaan vaikutti tosi paljon siihen semmoiseen, niin kuin, että syntyi semmoinen niin rock-bass kaikkeen musiikin kuunteluun, tai että rockin, niin kuin sellaisen raskaamman rockin merkitys on ollut aina aika suuri. Uh, Futures in the Score albumi, ja tuossa on niin kuin sitten, kun tämä kysymys oli henkilökohtainen muisto siitä, kun joku biisi artisti yhtiö on iskenut lujaa, niin tuohon Futures in the Score liittyy sellainen juttu, että mä olin varmaan ensimmäisiä kertoja Helsingissä, mä olen siis 15, tai niin kuin, että mä oon junnuna ollut kyllä 8-9-vuotiaana Helsingissä ja ehkä toisen kerran myöhemminkin, mutta ensimmäisiä kertoja, kun mä oon asunut Helsingissä, mä oon ollut varmaan 15 tai 16, ei kyllä tämän on täytynyt olla aikaisemmin. Tämä oli joskus 14-vuotiaana tai jotain. Mä oon ollut joka tapauksessa jostain syystä Helsingissä ja mä oon tullut junalla takaisin kotiin päin. Ja käytävän toisella puolella oli tyttö, jolla oli Walkman ja sitten se kuunteli sitä Walkmania ja sitten se otti ne kuulokkeet pois ja alki valmistautua niin unille, että se nukkuu päiväunet. Ja sitten mä kysyin siltä, että hei anteeksi, hanko mä lainan tässä sun Walkmania? Ja joo joo, totta kai. Ja sillä oli Futures in the Score levy siellä, ja mä en usko, että mä olin koskaan Oon mä silloin siellä kirjastossa, kun mä oon käynyt kuuntelemaan niitä vinyyleitä, niin silloin mä oon kuullut jotain niinku stereojuttuja, mutta että siinä Future in the score levyllä Zealots-biisin kohdalla siellä on semmosia niinku stereojuttuja, että ääni menee korvasta korvaan, niin ensin mä oon niinku kokenut jotain sellaista niinku musiikin kokonaisvaltaisuutta tai sitä, että se musiikki niinku täyttää koko kehon ja koko kokemuksen, mutta sitten myös se tapa, miten Laurin Hill räppäs ja miten sillä levyllä räpätään yleensäkin, niin se iski jotenkin niin kovaa muhun, että mä niin kuin tietoisesti jotenkin kävin sen ajatuksen, että jos tämä niin kuin mulle opetetaan, niin tämä mitä mä nyt kuuntelen on niin kuin tie helvettiin, Et se, että mä kuuntelen popmusiikkia ja nautin siitä, tai tässä tapauksessa rappia, että mä nautin siitä rytmiikasta ja se menee mun kehoon, niin jos tämä kerran on tie helvettiin, niin tämä on kyllä sen arvosta. Tai niin että mä tein sen jotenkin päätöksen, että räppi on niin siistiä, että jos se oikeasti tarkoittaa, että räpin kuuntelun takia joutuu helvettiin ja mä saatan elää 70 tai 80 tai 90 vuotta, niin mä en kyllä halua elää elämääni ilman räppiä, vaikka se saattaisi olla se niinku, vaikka sen palkka olisi tuska ja kuolema, niin kuin sanotaan. Niin se on niin yksi merkittävimpiä yksittäisiä musiikin kanssa vietettyjä hetkiä, että mulla oli jotenkin täysin selvä, että tämä tulee olemaan iso osa mun elämää aina. Uh, DJ Shadow Introducing-levy, joka on tullut 95 tai 96. Mä oon ollut varmaan, oon kuullut se ehkä vuoden myöhässä tai jotain, mä oon ollut 15, 16. Ja se on edelleenkin yksi niin lempilevyjä ja sen niin kuin suhde rytmiikkaan, tai kun mä olin siinä vaiheessa jo saanut siitä räpistä kiinni, mutta sitten kun DJ Shadow rikkoi ne biitit ja teki jostain heimorummoista biittejä ja niin kuin isoista rummuista tuli iskuja ja kaikkea, niin kuin koko se tapa, miten se käsitteli rytmiikkaa ja sampleja ja melodioita ja kaikkea, niin se niin kuin räjäytti koko sen käsityksen siitä, että mitä musiikki voi olla. Muistan sen kohan, kun me ollaan istuttu kaverin autossa ja me ollaan kuunneltu, Onko se Building with a Grain of Saltia, ja, ja tota, Building Steam with a Grain of Salt, kai, ehkä muistan oikein, mutta se, mit, miltä se biitti tuntui, ja miten ne rummut tuntui kehossa, niin se on ollut niinku sellaisia isoja isoja elämään vaikuttavia asioita. Massive atakin ja varsinkin toi uh, Teardrop-biisi sillä levyllä, mutta koko se niinku, rip hop kauniit melodiat, kauniit lauluäänet ja läskit, rummut tai semmoiset niin kuin räppirummut, niin se on jäänyt tosi tosi niin kuin syvälle koteloituna jonnekin kehoon. Radioheadin OK-komputeri, OK jossa se koko levyn narratiivi on jotenkin niin siististi all over the place, siinä on selkeä lineaarinen kaari ja siinä on selkeä esteettinen viidakko, missä se pyörii, mutta että siellä on niin paljon erilaista musiikkia sillä levyllä ja esimerkiksi Exit Music for a Film on yksi kauneimmista kappaleista, mitä on ikinä tehty ja no se levy on kyllä silleen jotenkin rock ja sitten mitä rock voi olla, niin se on jotenkin tiivistelmä siitä. Sitten äh, Mope Deepin Infamous tai The Infamous, joka on mulle ehkä edelleen no ainakin rap-levyjen top kolmessa, mutta tuntuu olevan semmoinen ajaton ja kuin niinku, ne jäbät on ollut 19 kun ne on tehnyt sen 1920. I'm only 19 but my mind is old ja äh, en mä tiedä, siis kai se on jonkinlainen osoitus siitä, että mitä räppi on siisteimmillään, ja räppilevyjä on kyllä niin paljon, mitä tuohon voisi liittää, mutta että toi Mob Deep on kyllä kantanut. Sitten Saden Lovers Rock-albumi, joka, mä en tiedä, onko se ollut eka, mutta se on ollut yksi niistä ekoista albumeista, jotka on itselle tehnyt selväksi sen Sad Songs Make Me Happy-ajatuksen, että joku voi laulaa niin murheellisesti ja sydäntä särkevästi ja niin kuin kaipuusta ja rakkaudesta ja rakkauden menettämisestä ja kaikesta muusta ja sitten se niin kuin tuottaa vastaanottajassaan vaan jotenkin semmoista niin kuin parhaimmillaan vaan semmoista niin kuin lämmintä onnen tunnetta tai semmoista iloa ja riemua ja kuuntelin eilen taas tuon levyn läpi ja on kyllä älytön. Sitten Nick Drakein Periaatteessa minkä tahansa levyn, Five Leaves Left tai Pink Moon, olisi voinut laittaa tähän, mutta mä laitoin sen Brighter Lighterin, koska siinä on... No siinä on esimerkiksi One of These Things First kappale, mutta siinä on paljon muitakin hyviä biisejä ja koko Nick Drakein tuotanto voisi periaatteessa sopii tähän, mutta mulle Nick Drakein pointti on se, että kun mun musiikkikasvatus ja musiikkiinnostus lähti sieltä klassisesta musiikista ja mun koko Jotenkin musta tuntuu, että koko mun elämän musiikin kuuntelu on ollut niin kauniiden melodioiden metsästä, mistä et silloin lapsena oli ollut niin Händeli ja Vivaldi ja... No Händeli ja Vivaldi varmaan melkein isoimpana niin siitä, että mi mi mitä kaunis melodia voi olla. Ja sitten Nick Drake jotenkin onnistu tuomaan, tai tuntuu, että semmoinen niin monisatavuotinen niin kuin ympyrä palasi päätöksensä, että se oli lähtenyt silti jostain klassisesta musiikista, ja sitten Nick Drake esitti sen saman ajatuksen kauniista melodioista popmusiikin kehikossa, ja sitten se teki sen jotenkin niin kuin selväksi, että että ne kauniit melodiat, niin kuin mä olin oppinut lapsena ajattelemaan, että ne kauniit melodiat on vaan varattu sinne hengelliseen musiikkiin tai klassiseen musiikkiin, ja sitten mä tajusin, että ei, että niitä on joka paikassa. Ja Nick Drake teki sen kaikista selvimmäksi, ja Nick Drake on siitä hurja tarina, että se kuoli 26- tai 27-vuotiaana oman käden kautta ahistuneena, ja siinä vaiheessa, kun se kuoli, se oli tehnyt kolme levyä, ja niitä oli yhteensä myyty, muistaakseni alle 4000 kappaletta, vai olisiko peräti alle 3000 kappaletta, ja se kuoli kuvitellen, että se on täysin epäonnistunut ja arvoton muusikko, että se on vaan itse pitänyt musiikista ja luullut, että sillä on jotain merkitystä, mutta että se ei ole löytänyt kohdeyleisöään, ja se kuoli siinä käsityksessä, että se on täysin epäonnistunut muusikkona. Sitten vuosituhannen vaihteessa, tässä voi olla, että yksityiskohdat ei ole ihan sata tarkat, mutta vuosituhannen vaihteessa Rolling Stone Magazine teki sellaisen kyselyn, jossa ne kysyy, muusikoilta, niin kuin isoilta isoilta, maailman merkittävimmiltä muusikoilta teki kyselykierroksen, että ketkä muusikot on vaikuttanut teidän uraan ja ajatteluun musiikista ja musiikin käsitykseen kaikista eniten. Ja jos en mä muista ihan väärin, mun mielestä se voitti, jos ei voittanut, niin se oli ainakin ihan kärkikahinoissa, mutta mulla on se muistikuva, että Nick Drake voitti sen jutun, että se oli se nimi, joka toistuu eniten ihmisten puheissa. Jos ajattelee sitä, että se tappoi itsensä ennen 30, niin kuin 30 siksi, että se koki olevansa täysin epäonnistunut ihmisenä, ja tämä tapahtui siis 76-77 muistaakseni joskus silloin, niin siitä reilu, 30 vuotta, reilu 20 vuotta myöhemmin. Nyt mä en ole Voi olla, että se, no 20-30 vuotta sen kuoleman jälkeen kysytään maailmanlaajuisesti muusikoilta niihin eniten vaikuttaneita muusikkoja, ja sitten se nimi nousee pintaan. Tämä on niinku ollut mulle myös sellainen ajatus siitä, että meidän ihmisten ei pitäisi, jos meillä on pyrkimyksiä tuottaa jotain tai osallistua johonkin tai purkaa ajatuksia tai mitä tahansa, niin meidän ei pitäisi alistua niin kuin arvioimaan niitä vaan sen päivän tai sen hetken perusteella, että asioilla voi olla tarinoita niiden tekemisen jälkeen ja niin kuin meidän jälkeen, ja se on musta tosi siistiä. Ja sitten tässä niin timeline-ajatuksessa viimeisenä, mutta saattaa olla, että jopa niin kuin melkein eniten vaikuttaneena on Steven Reichin Music for 18 Musicians, jonka mä löysin ehkä kymmenen vuotta sitten, vajaa kymmenen vuotta sitten mutta siinä tuli taas se kaari, että mä olen kasvanut sen klassisen musiikin kanssa. Ja sitten mä vähän niin kuin, en mä nyt hylännyt klassista musiikkia, mutta jätin klassisen musiikin vähemmistöön, koska mä olin ajatellut, että okei, et mä oon kuunnellut sitä 15 vuotta niin paljon, että nyt mä alan kuuntelemaan kaikkea, mitä mä en saanut kuunnella. Ja sitten mä oon kuunnellut kaikkea muuta musiikkia. Ja sitten mä aloin late twenties mä aloin löytää takaisin niin kuin klassisen musiikin pariin, ja mä en edes muista, mistä mä löysin Steve Reichin, mutta toi Music for 18 Musicians, no ensinnäkin se räjäytti mun käsityksen klassisesta musiikista, mutta kyllä se räjäytti myös mun käsityksen musiikista laajemmin, ja musiikin tekemisestä, ja musiikin tuottamisesta, ja musiikin niin kuin, ajatuksesta, ja miten musiikkia voi lähestyä, ja sitten mä Hurahdin Steve Reichiin ja toi Music for 80's Musicians oli oikeastaan vain portti siihen maailmaan, mutta et sen jälkeen mä oon käyttänyt hirveästi aikaa siellä ja tutustunut Steve Reichiin ja päässyt tekemään haastattelunkin sen kanssa. Ja mulla on hetkinen... Mulla on... Music for 18 musiciansista tota, vuoden hetkinen. Tämä on joku, milloin, 78, niin tämä on tota, promotional copy, not for resale. Mä löysin tämän jostain internetistä, tämä on tota, ennen kun se virallisesti julkaistiin. Ja sitten täällä on tuota omistuskirjoitus, kun mä pääsin tekemään haastattelun. Ja tämä on ollut itselle silleen tärkeä juttu, että tämä on niin itselle merkityksellinen levy. Ja sitten pääs. Se löytyy SoundCloudista se haastattelu. Mä tein sen Bassoradiolle joskus kolme-neljä vuotta sitten, kun Steve Reich oli Suomessa. Niin noi. Toi on kyllä niin kuin vaikuttanut omaan maailmankuvaan ja musiikilliseen ajatteluun tosi paljon. Ja tota, haa, tää oli muuten hyvä jatko tähän. Tanssi, mitä se on ja miltä se tuntuu? Ää, toi on tosi, tosi, toi tuntuu niin jotenkin isolta ja henkilökohtaiselta kysymykseltä siksi, koska se tanssin rooli, ja käsitys ja ajatus tanssista on tapahtunut niin paljon niin kuin vaan oman pään sisällä. Ja tota, tähän siis liittyy semmoinen historia, että se lestadiolaisuuden ajatus on se, että kaikki popkulttuuri tai popmusiikki on syntiä ja se niin kuin lähtökohtaisesti jo liittyy vähän niin kuin tanssiin. Et se ajatus on ollut se, että tanssi on ihmisten lähekkäin tai jopa erottisesti toistensa kanssa olemista tavalla, joka ei sovi siihen kristilliseen ajatukseen parisuhteesta ja seksuaalisuudesta, niin sitten se koko tanssi ja se popmusiikkikulttuuri ja se koko popkulttuuri musiikin ja tanssin ympärillä, niin se on niinku sellaisenaan kleimattu syntiseksi ja vääräksi, koska se voi harhauttaa ihmisen vääräänlaiseen maailmaan ja elämäntapaan ja haureuden tielle ja kaikkea muuta. Ja sitten... Mä löysin sen niin kuin, musiikin ajatuksen, popmusiikin ajatuksen skeittileffoista, äh, semmoinen kuin Blampiin Second Hand Smoke tuli varmaan 92-93, ja siinä on ollut äh, Creamin, eli se Eric Claptonin ekan bändi White Room kappale, ja sitten siinä on ollut Aerosmithin Dream On, ja sitten siinä on ollut muun muassa Bachelor Turner Overdrive, eli BT on You Ain't Seen Nothing Yet, ja siinä on ollut jotain muita biisejä, jotka on ollut ensimmäisiä semmoisia, että skeittileffa ja se skeittauksen ihmeellisyys ja kaikki niin kuin menee sen biisin kanssa semmoiseksi joksikin kokemukseksi, mitä ole koskaan en tehnyt. No okei, silloin lähti niin kuin se, että musiikki rupesi kaappaan omasta elämästä ja niin kuin maailmasta sitä, että musiikki on mulle tosi tärkeää ja mä kuuntelin tosi paljon salaa, musiikkia ja semmoinen niin kotona, varsin kun internet tuli 9596, niin sitten se internet tai tietokoneella oleminen oli vähän niin kuin semmoista private time, että siinä pystyi kuuntelemaan musiikkia uudella tavalla, kuin se sitä ennen oli ollut niin kuin kodissa, jossa tämä ajatus musiikista eli, niin se musiikki piti niin kuin piilottaa, mutta sitten kun se internet internethomma ja tietokoneella istuminen tuli, niin oli kuulokkeet päässä ja Mä kasvoin siihen ja mulla on myös pikkuveljiä, jotka on kasvanut siihen, ja varmaan pikkusiskojakin, jotka on kasvanut siihen samaan ajatukseen, että kun istutaan tietokoneella ja surfataan internetissä, niin käsi on koko ajan näppäimistöllä painamassa niin kuin soittimesta pausea, jos joku tulee huoneeseen. Ja se on niin kuin asia, josta on pitänyt silloin joskus aikoinaan oppia pois, että että se, oli niin kuin, se liittyi siihen tietokoneella istumiseen, että se käsi oli koko ajan sinne näppäimistöllä sen pausanapin luona. Ja se oli niin kuin salaisuus, sitä piti kokonaan tehdä niin kuin piilotettuna. No, sitä mä niin tutustuin enemmän ja enemmän musiikkiin silloin yläasteen loppuvaiheella ja lukion alkupuolella. Sitten me tultiin yläasteen jälkeen kaikki kesät me muutettiin poikien kanssa, niin mun pohjoisen skeittikavereiden kanssa me muutettiin kesäksi Helsinkiin ja tultiin tänne töihin ja skeittaan. Ja silloin mun kaverit on myös alkanut dokaamaan, tai ne on alkanut niin kuin ehkä silloin yläasteella, että kaikki mun lestadiolaiskaveritkin alkoi oikeastaan dokaamaan, ja mä jotenkin halusin olla niin silleen poika, että mä en lähtenyt siihen, mutta mä menin kuitenkin niiden kanssa baariin, koska se oli niin kiinnostavaa. Ja täällä Helsingissä mä uskalsin ensimmäistä kertaa mennä sitten sinne baariin, koska siellä torniossa pienessä kaupungissa se olisi tuntunut enemmän siltä, että siitä voi jäädä kiinni vanhemmille ja muuta. Mutta sitten me mentiin baariin ja mä kävelin tanssilattialle. Ja se on ollut yksi voimakkaimmista tunteista, mitä mä oon elämässä kokenut, joka on edelleen yksi tärkeimmistä ja voimakkaimmista tunteista, mitä mä saan. On ollut se, kun mä oon mennyt siihen tanssilattialle ja sitten se musiikki on niinku kaapannut mun kehon valtaansa. Ja sitten on vaan tullut semmoinen, että mitä helvettiä tämä on, että miksi mulle ei ole kerrottu tästä aikaisemmin. Ja siitä seurasi semmoinen niinku varmaan puolentoista kahden vuoden jakso täällä Helsingissä asuessa, että mä kävin varmaan kolme iltaa viikosta paarissa tanssimassa. Mä join fantaa ja tanssin. Ja sit ehkä pussaili jotain tyttöi, mutta niin kuin se tanssi oli kaikki kaikessa, ja mä kerkesin tehdä muutaman vuoden sitä, mä en ikinä käynyt missään tanssitunneilla, mä en käynyt ikinä missään, niin kuin, että se tanssi tapahtui mulle, vaan siellä tanssilattialla meni aika illalla, sinne tuli myöhään yöllä pois, ja tanssin, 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 ja se sitä jatku muutama vuosi, sitten tuli hiljainen jakso, mä niin kuin perheydyin ja sain lapset ja tuli se semmoinen niin pienlapsiperhe ja asuttiin Vantaalla ja niin kuin se semmoinen elämäntapa oli erilainen. Plus siihen ehkä niin kuin lasten syntymisen muoto tuli jotain niin lestaadiolaisia tendenssejä tai semmoisia niin miellyttämisen ajatuksia, että se baarissa käynti tuntui vähän niin kuin vaikeammalta. Sitten varmaan 27-28-vuotiaana mä olin silleen, että fuck it, ei että mä en usko niihin, tai olin mä jo aikaisemmin tullut siihen tulokseen, että mä en usko niihin ajatuksiin, mitä se lestadiolaisuus sisältää, mutta että mä en anna niiden odotusten tai ajatusten vaikuttaa siihen, mikä on mulle tärkeää. Ja sitten mä aloin käymään Helsingissä, niin kuin että mä lähdin vaan yöllä bussilla stadiin ja kävin tanssimassa ja tulin bussilla takaisin. Ja yhdellä sellaisella reissulla ne oli Rudolfin synttärit, muistaakseni Roskaravin baarissa, ja sitten mä tanssin koko illan, ja sitten siinä tanssilattialla oli kaksi tyttöä, kenen kanssa me tanssittiin. Ja sitten kun se ilta alkoi loppumaan, niin ne tuli sanomaan, että hei moi, että me ollaan niin tota, tanssijoita ja me ollaan tanssittu 10-15 vuotta ja me ollaan koreografeja ja niin silleen tanssi-ihmisiä, että sun kanssa oli tosi kiva tanssi, että, että, sä osaat tanssia, mutta sä et selkeästi tiedä yhtään, mitä sä teet, että sä et tiedä mitään tanssimisesta, sä et tiedä, miten asioita pitää tehdä tai miten niitä kuuluu tehdä, ja se tekee meille niin kuin sun tanssimisesta super mielenkiintoista. Ja sitten siitä seurasi se, että me ystävystyttiin, ja nyt siitä on kyllä luvattoman kauan, ja mä kaipaan sitä, ja toivon, että se tapahtuu jossain vaiheessa pian uudelleen. Mutta että silloin sen kohtaamisen jälkeen, niin meille tuli semmoinen jakso, että me käytiin kolmestaan kisahallilla aamuisin, niin kuin silleen arki aamuisin tanssimassa. Ja tota. Nämä Kaisa ja Marika on ollut mulle silleen tosi tärkeitä ystäviä sen tanssin niin kuin, hahmottamisessa ja ymmärtämisessä. Ja sitten toissa keväänä mä kävin elämäni ensimmäisellä tanssikurssilla, joka oli sen ja Niemisen järjestämä semmoinen. Niin se oli niin kuin nykytanssia ja freestylia oikeastaan. Ja sitä, niin kuin ne tunnit oli pääasiassa ehkä R&B ja rappiin ja olisi muutakin musiikkia, mutta et se... Siellä ei ollut ollenkaan liikesarjoja, eikä siellä ollut koreografiaa, eikä ollenkaan sitä, vaan se oli vaan niinku ajatuksia liikkeestä. Et pöllit tilasta muotoja ja toista sitä, tai kopioi jonkun muun tanssijan muoto, tai jos sä teet jonkun virheen, niin rupeat toistamaan sitä niin kauan, että se ei enää tunnukaan virheeltä, vaan se tuntuu liikkeeltä. Ja kaikkea siis sellaista, että se oli enemmän mielen ja sen tanssin freimaamisen rikkomista kuin niinku jotenkin sille liikesarjojen tai liikkeiden opettelemista ja se kesti joku puolitoista kaksi kuukautta kerran viikossa ja se oli ihan supersiistiä, mutta mulle tanssi on about puhtaimpia itseilmaisun muotoja, jotenkin se mitä mä tajusin silloin teininä, myöhäisteininä siitä tanssilattiasta siellä baarissa oli se, että hei nämä kaikki muut ihmiset on niin kuin vähintään jonkun verran humalassa tai jopa kännissä, että ei niillä ole aikaa miettiä tai tuijottaa tai katsoa, että miten mä tanssin, että ei ketään kiinnosta, että tämä on, niin on täysin privaatti tila ja niin kuin, että mä saan olla täällä, miten mä haluan ja mä saan tulkita maailmaa, miten mä haluan ja siitä on tullut niin kuin ihan super super tärkeä itseilmaisun muoto ja sitten parhaimmillaan mulle tanssisessiot on myös niin terapian muotoja, että mä, meen, mä saatan vähän niin kuin poistua siitä tilasta, jossa mä tanssin ja mennä vaan silleen pään sisälle ja sitten mä koodaan jotenkin mun kehon eri paikkoja, just vaikka jonkun teknon tanssiminen tai tollasen niin kuin tasabiitin pitkien biisien ja pitkien kaarien tanssiminen, niin siinä pystyy jotenkin silleen niin kuin liittämään kehon osia joillekin äänille ja niin kuin jättää ne vaan luuppaamaan ja sitten niin kuin, tietyllä tavalla siitä mielestä tulee vähän niin yksen tanssin instrumentti tai semmoinen, mutta joo tämä on tosi tosi vaikea asia kuvata ja selittää, mutta tanssi on kyllä yksi tärkeimmistä asioista mun elämässä ja se on yksi asia, mitä toivoo tai odottaa, että kun tämä korona-asia, mä en ole nyt viimeisen vuoden puolentoista aikana hirveästi käynyt ulkona, mutta että aina kun mä oon käynyt, niin mä oon kyllä yrittänyt varmistaa sen, että se reissu sisältää myös tanssimista, mutta että kunhan tämä tilanne tästä purkautuu, niin se on kyllä yksi, mitä kaipaa, että pääsee tanssimaan. Öö. Oh, joo, tuosta kirjajutusta oli kaksi kysymyksiä. Mitä kirjoja sulla on? Mikä, mikä on eniten vaikuttanut? Mitä suosittelet kaikille luottavaksi? Okei, okay, mä vastasin tuohon. <coughs> mm. Jos pitäisi valita pelkän ulkonäön perusteella puoliso, joka on mies, kuka se olisi? Hmm, hyvä kysymys. Ää, ja toi on niinku hauska, että miten toi kysymys on vuosien varrella silleen muuttanut muotoaan tai muuttunut vaikeammaksi tai helpommaksi, että Öö, joskus silloin teini ikäisenä koko ajatus siitä, että kuka on sun mielestä komea mies, ah. homo, ja niin kuin se ajatus on ollut silleen, mutta sitten kyllä mä oon jotenkin tosi nuorena tajunnut sen, että mm, et ei mun viehättyminen ole sukupuolesta kiinni, että ehkä joku seksuaalinen kiihottuminen tai joku sellainen ehkä toistaiseksi vähän on, niin kuin sori nyt vaan, mutta mä ehkä siinä vähän, tai mun mieli on vähän diskriminoiva, että selkeästi innostuu helpommin naisista kuin miehistä, mutta ei sillä, ei niin komeiden miesten tai viehättävien miesten löytäminen ei ole ollut ongelmallista elämän aikana, mutta että jos pitäisi yksi sanoa, kenen kanssa mä menisin ulkonäköisyistä naimisiin, niin kyllä se on varmaan semmoinen Hiroki nakamura, sellainen tota, mä sen nimen oikein, Joo, Hiroki Nakamura on semmoinen japanilainen vaatesuunnittelija tai semmoinen seppä, joka on perustanut sen Visvim-vaatemerkin, mutta se on mun mielestä tosi tosi komea, plus sillä on tosi tosi hyvä staili ja niin kuin, siisti meininki kaikin tavoin. Ja tota, näitä olisi kyllä aikamoinen litania, mutta tota, Richard Ascroft, Verve ja se oli pitkään ja on edelleen ollut semmoinen niin kuin, mieskomee. Okei, jos nyt tulee lisää mieleen, niin mä sanon. Mutta toi Hirokin Akamura varmaan se, että jos pitäisi yksi valita. Ää, kerro tatuoinneistasi jotain. Hmm. Mitähän mä kerron mun tatuoinneista? Mulla on ehkä, olisiko mun kymmenen tatuointia? Ja tota, ne on pääasiassa tämmöisiä niin tarroja ympärinsä, jotka on sille tosi eri styleilla tehtyjä. Tämä on ensimmäinen, tämä on ehkä neljä, viisi vuotta vanha, siinä on tuoli, jossa lukee pidä huolta, ja sitten samalla kerralla on otettu toinen, jossa on riippukeinu, jossa lukee älä huoli, ja se ajatus oli vähän niin kuin se, että pidä huolta, ja toi tuoli, niin se liittyy niin kuin ehkä terapiaan tai mielenterveydestä huolehtimiseen ja keskustelemiseen tärkeyteen ja siihen, että niin kuin pitää kohdata asioita, ja käydä niitä läpi mahdollisimman juurtajaksoin ja sitten taas tämä älä huoli ja riippukeinu, niin se liittyy siihen, että niinku, et se on niinku vähän silleen kolikon toinen puoli, että mm, et älä ota niin vakavasti ja että kyllä näin jotenkin selviää. Ja sitten tämä on niinku tuoli, ja sitten tämä on niinku metsään kiinnitetty riippukeinu ja ne tuntuu semmoisilta ajattomilta asioilta, jotka mä jollain tavalla haluan, että ne liittyy mun elämään koko elämän. Ja tota, sitten on mun itse piirtämään mun ystävän Stickenbogilla tekemä Jing and Yang, ihan vaan siksi, koska Jing and Yang tatuointi pitää olla sille ja mitään sen suurempaa merkitystä mulle. Olisi tietenkin ihan hauska ajatus, mutta enemmän se on vaan sellainen symboli, että niinku näitä ihmisillä on. Sitten tämä tatuointi liittyy osittain myös siihen vlogissa numero kaksi kertomasta niin joka toukokuussa etenee tämä oikeustaistelujuttu, jossa yritys jätti mulle tekemättömästä työstä maksavatta rahaa. Tämä on siis mun versio tapahtumasta. Heille voi olla eri versio tapahtumasta ja sitä selitetään oikeudessa. Mutta mä olen joskus kolme, neljä vuotta sitten ottanut tämän tatuoinnin ostoskärrystä, josta puuttuu renkaat. Ja mun ajatus oli se, että tämä kuvaa mulle sitä, miten mä ajattelen, että miten maailma tai markkinatalous tai kapitalismi toimii, että kun se on vaan siinä kannattavuuden ja myynnin ja bisneksen kiimassa, niin se joutuu se niin kuin tekee itsestään ja toiminnastaan vähän niin kuin ratta, renkaattoman ostoskärryn, jota se joutuu työntämään niin kuin asfaltilla silleen, ilman semmoista. Niin kuin, tai että siinä on valtavasti kitkaa, koska sillä bisneksellä on itsekkäät tavoitteet tehdä mahdollisimman paljon rahaa, niin se, jo, se on niin kuin vähän kitkassa ympäröivän maailman kanssa. Ja se, miksi se on mulla tässä renkaaton, on se ajatus siitä, että jos yrityksellä tai yhteisöllä tai toimijalla olisi niinku juureen ja ihan siihen ytimeen koodattu ajatus siitä, että se haluaa olla yhteisölle hyödyksi ja edistää yhteisön toimintaa ja se on siis sen niinku primääritavoite, niin mä ajattelen, että sellainen ajattelu toisi siihen liiketoimintaan renkaat, että se vähentäisi sitä kitkaa, koska sen olemassaololla on niinku perusteltu merkitys, ja rooli yhteisössä, niin sen pitää vähemmän markkinoida itseään, sen pitää vähemmän mainonta, mainostaa itseään, sen brändillä on vähemmän merkitystä, sen pitää olla vähemmän cool, sen pitää olla se niin kuin ajatus siitä, että se pyrkii osallistumaan yhteisöön ja parantamaan sen toimintaa, tuottaa sille vähän niin kuin renkaat. Ja miten tämä liittyy siihen piffiin, mikä mulla on se yrityksen kanssa, niin kun se yrityksen Suurjohtaja, kun mä tein sen duunia, niin se kysyi multa jossain vaiheessa, että jos me onnistutaan siinä, mitä me ollaan tekemässä, niin voit sä sitten tatuoida renkaat tuohon suostoskärryyn. Se oli mulle itselle, tai se on jäänyt semmoiseksi niinku hetkeksi ja todisteeksi siitä niinku hengestä, jolla me tehtiin sitä ja juteltiin sen yrityksen tulevaisuudesta ja mahdollisuuksista ja sellaisista. Ja tämä on niinku monella tapaa mulle tosi tärkeä. Sitten mulla on tuo internettatuointi. Sitten on piismerkki, joka on solmuvärjätty sisältä. Sitten on, saanko mä edes näytetty tätä? Ää, en ehkä kovin hyvin. Mutta tässä on tämmöinen vanha lasten brio palikkalaatikko, jossa on kolmio ja tähti ja reijät, ja sitten siinä on pyöreä palikka ulkopuolella, joka on silti ihan tyytyväinen, tai tuntuu olevan häpi. niin tämä on niinku tämä Misfit-asia. Sitten tämä on mun tyttären alunperin suunnittelema, tai siis mä kysyin, mun tyttö oli varmaan seitsemän tai kahdeksan, sato jopa kuusi vuotta, seitsemän vuotta. Mä sanoin, että hei, mä olin illalla laittamassa sitä nukkuu, sitten mä kysyin, että hei, iskalla on huomenna tatuointiaika, mitä mä otan. Sitten se sanoi, mmm, ota kometta ja sellainen, että siinä lukee, elämä on lyhyt. Ja sitten tota, se oli musta tosi hyvä, mutta sitten jostain mulla, niin kuin mä olin lukenut sen Bill Brysonin niin sen Short History of Nearly Everything, ja siinä oli muun muassa siinä, ja on se esitetty hirveän monessa, tämä on törmännyt siihen monessa paikkaan, mutta se ajatus siitä, että kun me ei oikein tiedetä, mistä elämä on syntynyt, niin sitten se yksi ajatus siitä on, että elämä on syntynyt tai että yksi vaihtoehto on, että se on tullut meteoriitin mukana, että se elämä on syntynyt jossain muualla planeetalla, jossa on ollut siihen paremmat olosuhteet, ja sitten tänne on tullut joku meteoriitti, jossa on ollut jotain bakteereita kiinni, ja sitten se elämä on tullut niin. Niin sitten mä muokkasin sen Lilian alkuperäisen elämän lyhyt idean muotoon. Täältä tullaan elämä, ja sitten tässä on kaksi tuplamerkitystä. Toinen kela on se, että jos kometta tulisi, niin sitä ei kiinnostaisi, että mikä meidän. <coughs> elämäntilanne tai meininki on, että sit se on vaan silleen, että täältä tullaan elämä, ja sitten se tekee mitä se haluaa. Sitten on Stone-yhtyeen logo, ja tähän liittyy sellainen, että kun mä otin tämän tatuoinnin niin mä en ollut ikinä kuunnellut stone yhtyä, että se syy oli enemmän niin kuin viittaus jotenkin graafiseen suunnitteluun ja logoihin ja pulpettiin raapustamiseen ja semmoisen niin kuin pikkupoikien kovisleikkeihin, että on ensimmäisiä asioita, mitä mä oon jotenkin lapsena oppinut piirtämään, ja sitten mä piirsin tänne itse paperille, ja sitten mun frendi tatuoin sen, ja tota, aina kun jengi, jotkut skeittarit kiukuttelee siitä, että ei skeittarit pitää että rasserin paitoja, niin sitten mä oon silleen, mä en voi osallistua keskusteluun, että mulla on heavy bandin logo, jota mä en ollut kuunnellut ennen kuin mä tatuoin sen, oon tietenkin sen jälkeen kuunnellut Stonea, ja yllättynyt positiivisesti, miten siisti bändi se on. Siinä on varmaan ne, sitten täällä on tämä, kielikosmos- ja tietoisuusteksti, joka ää, liittyy siis tähän ohjelmaan sillä tavalla, että mä mainitsin sen Jaakko Keso jaksossa tai jossain, ja sitten yksi mun tuttava Akke oli nähnyt sen jakson, kun mä olin sanonut, että sitten kun mulla on mahdollisuus, niin mä haluan ottaa yhden tatuoinnin, jos lukee kielikosmos- ja tietoisuus, että ne on mulle semmoisia asioita, joihin palaaminen aina helpottaa mua ahdistusta, kun mä mietin niitä, niin sitten se Akke laittoi viestiä, että hei, että tota, mä oon kuunnellut niin paljon sun podcasteja ja ohjelmia, että mä haluan antaa sulle lahjaksi sen tatuoinnin. Ja se on Akseli Aro, ja löytyy Instagramista, ja sillä on tosi tosi siistit sellaiset niin kuin, ää, patternityylit, ja sellaiset, että jos etsitte sellaisten tatuointien tekijää, niin se on kyllä ihan kurko. Ja sitten on tämä, joka on myös mun tyttären suunnittelema. Mä kysyin silti joskus, että <coughs> minkä tatuoinnin mä otan sitten se sanoi, että ota sydämen päälle sydän, josta menee lappu yli, kun, josta menee miekka tai nuoli läpi, ja sitten siinä on lappu, jossa lukee minä kuolen. Ja sitten tota, mm, niin sitten, tästä on varmaan neljä, viisi vuotta ehkä, sitten mä kerroin silloiselle vaimolleni, että hei Lilja keksi tällaisen tatuen, niin että mä haluan ottaa sen ja sitten se sanoi, että mmm, mä en ehkä tiedä, haluanko mä joka aamu herätä siihen, että eka asia, mitä mä näen, on, että minä kuolen. Sitten mä olin, että okei, okay, fair point. Sitten mä erosin, ja sitten pari kuukautta sen eron jälkeen mä olin, että Haa, nyt kukaan ei herää mun vierestä joka aamu, että se ei niin kuin, ole multa pois, että se on mun juttu. Ja sitten mä otin tämän tatuoinnin, niin, ja sitten seuraavan kerran, kun mä näin Lilian, eli mun tyttären, niin sitten mä näytin, että haa, kato, mä otin tämän tatuoinnin. Sitten sanoin, haa, ihan hieno. Mä olin kyllä ajatellut, että se lappu roikkuisi siitä nuolesta, mutta on toi ihan hyvä. Ja, tota, ää, mä toivon kyllä, että mä pystyn jatkossakin. Kuulua. Näitä suurinta osaa tatuointia yhdistää se, että ne on niin ideaan saatu tyyliin samana päivänä tai kymmenen minuuttia ennen sen tatuoinnin ottamista tai siinä tatuointipenkillä tai jotain, että mä yritän ottaa niille mahdollisimman vähän miettien, mutta nyt mulla on kertynyt jotain semmoisia, tatskaideoita, jotka on ollut mielessä pitkään, niin sitten varmaan, kun rahatilanne joskus paranee, niin varmaan mä otan niitä sitten ensin. Mutta joo, näitä joku kymmenen ja plus tatuointeihin kyllä liittyy se, että ne unohtaa tosi helposti sitten, kun ne on ottanut, että mä en osaa itseäni nähdä niin kuin jotenkin katumassa jotain tatuointia, koska ne on sitten niin kuin merkkejä siitä, että miten mä oon ajatellut asioista tai aha, että mulla on ollut tuommoinenkin elämänvaihe, että mä oon kelannut ton tärkeäksi tai jotain niin sitten tatuoinnit tuntuu silleen, että niitä omia tatuointeja ei jollakin tavalla enää huomaa, eikä aattele, eikä varsinkaan spekuloi, että kannattiko sitä ottaa tai jotain. tatuoinnit on mun mielestä hauskoja siinä, että ne tekee myös asioista vähemmän vakavaa, tai silleen, että se on niinku muistutus, että sen takia mä haluaisin ottaa tai haluan ottaa myös silleen tyhmiä tai urpoja tatuointeja, että ne niinku muistuttaa siitä, että ei pidä ottaa asioita niin vakavasti, että mitä sitten et sun kehossa on, joku kirjoitusvirhe tai joku tyhmä kuva, että niinku ei sillä ole merkitystä. Mm. Mitkä on sun elämän arvot tai minkälaisia asioita arvostat? Aika. Laaja kysymys kyllä, mutta vapaus. Se oli jännä, kun mä tein ensimmäistä radio-ohjelmaa, niin kaikkea saa kysyä. Silloin Radio Helsingillä niin mulla oli peräkkäin kokoomusnuorten puheenjohtaja. Mä en muista, mikä se anarkistiliike oli, mistä mulla oli kaksi tyyppiä, jotka oli just ollut jossain anarkoimassa niin, että ne päätyi mediaan. Olisiko se liittynyt eläinten oikeuksiin? Ei se ollut eläinten. Ei, kyllä se oli enemmän semmoista niin talousanarkismia tai jotain. Mulla oli kokoomusnuorten puheenjohtaja, anarkisteja, ja sitten olisi ollut vielä joku vasemmistoliiton tyyppi peräkkäin vieraana ohjelmassa. Ei, kun se oli, mun mielestä se oli ehkä perussuomalainen, olisiko se ollut Simon Elo ehkä. Joka tapauksessa mulla oli kolme erilaista poliittista maailmankuvaa edustavaa ihmistä, jotka kaikki sanoo tärkeimmäksi arvokseen ja tavoitteekseen vapauden. Ja se oli musta tosi hauskaa. Mutta tota, minkälaisia mun elämän arvot on tai minkälaisia asioita mä arvostan? No mä arvostan koko ajan enemmän niin kuin luonnonvaraista tai luonnontilaista ympäristöä. Et maapallo on niin iso ja vaikka meitä ihmisiä on vitusti, niin maapallon mittakaavassa meitä on, niin kuin, en tarkoita resursseja, vaan neljä metriä, niin meitä on verrattain vähän tai me mahutaan pienille alueille, niin meidän kannattaa suojella, ja me ollaan onneksi tehtykin, ja niin on maapallolla paljon paikkoja, jolla me ei voida mitään, niin kun, että vaikka me kuinka haluttaisiin jostain vuoresta eroon, niin me ei vaan pystytä, kun puhutaan tarpeeksi isoista vuorista, mutta joka tapauksessa se niin siinä tilassa oleva maapallon kohdat, jotka on niin kuin vaan maapallon ja elämän käsitteen muovaamia sellaiseksi kuin ne on, niin se alkaa olla mulle koko ajan tärkeämpi ja tärkeämpi arvo tai niin kuin asia. Mutta avoimuus ja rehellisyys tietenkin itse jäävi aina niin kuin ehkä sanomaan, että kuinka hyvin siinä oikeasti onnistuu, mutta ne on semmoisia niin täysin absoluuttisia ja selkeitä arvoja, jonka puolesta mä taistella, että että joko mä toimin niin, tai että, niinku, että, se avoimuus ja rehellisyyskela on sillä tavalla, että, että, jos mua kiinnostaa joku asia tai mä haluan tehdä jotain asiaa, niin sitten mä kysyn, että on, uskonko mä siihen niin paljon tai haluanko mä sitä niin paljon, että mä uskallan olla siitä asiasta avoin ja rehellinen ulospäin tarvittaessa. Ja mun mielestä avoimuus ja rehellisyys ei välttämättä tarkoita sitä, että kaikkea pitää kertoa, Aktiivisesti, vaan että ei ole mitään kysymystä, mitä pelkää, tai mitään kysymystä, mihin jättäisi vastaamatta, tai mihin, mitään kysymystä, mihin valehtelisi. Että Ihmisellä on niin kuin oikeus omiin asioihin, mutta että ei olisi mitään sellaista toimintaa, jota tekee, tai asioita, joihin uskoo, joiden takana ei uskaltaisi seistä. Se tuntuu tosi tosi merkitykselliseltä, ja sitten esimerkiksi ajatuksessa, niin kuin ajatuksena parisuhteeseen. Niin Musta tuntuu, että meidän parisuuden käsitys on vienyt maailmaa tosi paljon siihen suuntaan, että ihmiset kokee välillä parisuhteissa, että sen parisuhteen toimimisen tai yhdessä pysymisen edellytys on se, että kaikesta ei puhuta. Ja se tuntuu musta tosi tuhoisalta ajatukselta sekä parisuhteelle että siihen yksilölle. Ja se on sellainen, niinku semmoinen, mihin mä en ikinä enää halua ajautua että jos me ikinä meidän vielä parisuhteeseen, niin sen pitää lähteä siitä, että siinä ollaan alusta asti avoimia siitä, että minkälaisia ihmisiä ollaan ja mitkä asiat on elämässä tärkeitä tai muuta, tai että jos on vaikka pitkässä parisuhteessa ja sitten yhtäkkiä tajuaa, että haa, mä haluan seksiä muiden ihmisten kanssa, tai ajatus siitä, että mä harrastaisin seksiä vain tämän yhden ihmisen kanssa loppuelämäni ahdistaa mua, niin se ainoa avain on niin lähteä siitä, että olla avoin niistä ajatuksista, ja se on niin kuin jotenkin kokonaan sellainen kehikko, josta mä toivon, että se ei niin järkkyisi enää koko elämän aikana, että valitsee sellaisen niin kuin radikaalin rehellisyyden. Ja mulla on vähän niin kuin konfliktia sen kanssa, että välillä jengi on silleen, että mm, tosi rumat hiukset, mm, sori mä oon vaan rehellinen. Että se rehellisyys ja avoimuus ajatellaan jonkinlaisen niin kuin vittuilun perusteluna ja se ei kyllä mun mielestä oikeasti ole sitä, että rehellisenä tai avoimena oleminen, ja on paljon semmoisia meemejä, että sorry, just being honest, ja se ei niin kuin, mun mielestä joku dissaava puhe edes usein ole kovin rehellistä, siinä ei niin kuin puhuta todellisista tunteista sen taustalla, ja että jos ihminen on oikeasti avoin ja rehellinen, niin ei tosi tosi harvoin sillä ole niin tarvetta olla loukkaava tai vittumainen toista ihmistä kohtaan, se on mun tosi eri asia, mutta, ja mitä mä arvostan, Kyllä, mä arvostan tosi paljon kaikkea ja kaikkia, jotka uskaltaa tai osaa jotenkin astua odotusten ulkopuolelle tai kyseenalaistaa niitä. Ja se tuntuu tosi merkitykselliseltä. Mm. Uusimaan luontospotit. Mm. Mä en ole vielä kovin kokenut ulkoilija, mutta mun silleen, jos puhutaan Uusimaa-alueesta, niin suosikkipaikkoja on Uutela, joka on siellä Vuosaaren takana, tosi silleen kävelymatkan päässä metrosta, tosi metsäistä ja silleen ää, no, tosi kaunista merenranta, semmoinen niemi, se Uutela on siisti, sitten ää, mä en tiedä, ei, se ei mahdu uudelle maalle, mutta kun lähdetään tuonne itäänpäin, niin siellä on repovesi, jossa mä olin toissa talvena ystäväni Samin kanssa tosi kivalla vaelluksella ja nukuttiin taivasalla ja niin edelleen, niin se oli kyllä tosi kaunista. Ja sitten toinen siisti semmoinen päiväkävely, päiväretkipaikka on tuossa äh, Hämeenlinnassa, sekään ei kuulu siis uuteen mutta Hämeenlinnan vieressä on se vana ja, eiku, onko se nyt vanajan linna? Kohta mä huomaan puhuva niin ihan läpi ja päähän, mutta Hämeenlinnan vieressä on järvi, jonka ympäri menee semmoinen kiva kävelylenkki. Olisiko se joku vajaa kymmenen kilsaa ja sitten siellä on semmoinen tosi hieno kivestä veistetty karhupatsas ja niin semmoisessa kallion kaiverretussa kolossa. Ja siellä on, se on tosi siisti mesta, mutta mitäs muita tässä Helsingissä, se ei nyt varsinaisesti ole luontospotti, mutta että se oli niin kuin ulkona oleva spotti, joka purettiin vasta ihan muutama viikko sitten, niin tuosta ikkunastani tonne. täällä siis Kumpula-Vallila-alueella, niin Hämeen, tuon Mäkelänkadun uimahallin alta lähti tunneli, joka meni Pasilaan, ja se on siis toisessa päässä, siellä, Pasilan päässä on legendaarinen graffittigalleria, mutta täältä päästä se lähti semmoisesta niin kuin vähän niin kuin umpeen kasvaneen metsän notkosta semmoinen vaan tunneli, joka on melkein kilometrin mittainen ja tosi tosi siisti ja eksoottinen paikka kävellä sinne niin kuin metriä sinne tunnelin sisälle, kun melkein täydellinen pimeys niin kuin koittaa ja äänet on tosi oudot ja muuta, mutta harmiksi se niin on nyt, niin kuin siinä aloitettiin joku projekti ja se purettiin se tunneli, mutta se oli kyllä ihan suosikkimestoja hengailuun, mutta et sitten en mä tiedä, ei, ei mulla oikein vielä ole hirveästi Uudenmaan alueelta tietoa ja tää niinku, nyt kun mä saan tän Nilkan kuntoon, se on vielä vähän turvonnut siitä kiipeiluonnettomuudesta niin mä en uskaltanut juosta enkä oikein kävelläkään vielä, mutta mä haluan selvittää täältä niinku Uudenmaan alueelta tai Etelä-Suomesta niinku silleen valo vaellusreitit ja joo, ei mulla tähän ole hirveästi sivistystä tai tietoa vielä ähm. Mutta haluan tietää kyllä lisää. Öö, olisi kiva kuulla lisää mietteitäsi liittyen koulutukseen. Koulutus on kyllä mulle ehdottomasti kärkiasioita siinä, missä hyvin tekemisen ja pärjäämisen niin kuin mittarit. On melkein eniten, ei nyt ristiriidassa, mutta ne epäonnistuu ottamaan kantaa siihen, että kuinka kaukana meidän koulutusjärjestelmä ja koulutuslaitos on sen ideaalista tai sellaista parhaasta mahdollisesta tavasta. että jos nyt tulisi apokalypsi ja kaikki rakenteet tuhoutuisi, meidän pitäisi aloittaa alhaalta ylös uudelleen ja rakentaa kaikki uusiksi, niin silloin se Kiinnostava kysymys, tai niin kuin miten sitä keskustelua, jos me lähdettäisiin rakentaa koululaitosta uudelleen, niin se keskustelu lähtisi siitä, että, että jos lapsi syntyy ja kasvaa erilaisissa perheissä ja erilaisissa ympäristöissä, niin mitä me halutaan, minkälaisista asioista me halutaan pitää huolta, että se lapsesta aikuiseksi kasvava ihminen ymmärtää tai altistuu tai osaa tai haastaa itsessään ennen kuin siitä tulee itsenäisesti toimiva aikuinen, ja miten koululaitos voi siinä auttaa, ja kun mä lähden miettimään tuota kysymystä, niin se ei ole kovin lähellä sitä, mitä me tehdään koululaitoksessa tällä hetkellä. Se on huomattavasti vähemmän tietojen implementointia ihmisten päähän, se on huomattavasti enemmän tiedon hankkimisen taitoa, tiedon käyttämisen taitoa, tiedon jalostamiseen ja tietoon niin kuin ristiin käyttämisen taitoa, mutta vielä enemmän se on kyllä niin kuin ihmisenä olemisen kysymyksiä. Ja yksi kreiseimmistä jutuista meidän koululaitoksessa on se, että kaikki lapset menee lähtökohtaisesti uskonnon tunnille ja vain jos sun vanhemmat ei kuulu kirkkoon ja haluaa tehdä niin ja nähdä sen vaivan, niin lapsi menee elämän katsomustietotunneille. Ja että meidän koululaitos pitää uskonnon tunteja tärkeämpänä kuin elämän tunteja. Ja kun uskonnon pitäisi olla mun mielestä vain yksi osa historian tunteja, niin toi. Ehkä toi uskonto elämän katsomustieto, ristiriita, on niinku varmaan se yksi selkeimmistä esimerkeistä siitä, mikä mulle koululaitoksessa on pielessä tai koulun ajatuksessa on pielessä. Ja se, mä siis, mä syystä tiedän koululaitoksesta ja sen toiminnasta aika paljon siksi, että aa, ensin mä oon opettajan poika. Mutta että sen jälkeen mä käytiin 2016-2018. Mä tein töitä. Helsingin yliopistolle, Helsingin opetusvirastolle ja millekään muille koulutoimijoille, mutta että mä ajauduin putkeen, jossa mä olin toimittajana selvittämässä koulutuksen tulevaisuuteen liittyviä asioita. Niiden lisäksi mä oon terveydenhuollon koulutusta tekevän firman hallituksessa vielä ainakin toistaiseksi, niin mulla on ollut silleen niin kuin elämässä asioita, jotka on pakottanut mua paneutumaan kouluun ja koulun tulevaisuuteen ja koulun muotoihin ja koulutukseen ja opetukseen. Plus se on kiinnostanut mua lapsesta asti tosi paljon ja varsinkin silloin lukioaikana mulla rupesi tulemaan konflikti sen kanssa, että öö, mä en uskonut täysin siihen, miten koulua tehdään ja esimerkiksi lukion ylioppilaskirjoitukset, niin mulla oli semmoinen tyhmä ajatus, että hä, lukio sanotaan, että se on yleissivistävä koulu, joten kirjoituksista täytyy päästä yleissivistyksellä läpi kieltäydyn lukemasta ylioppilaskirjoituksiin. Sitten mä en lukenut ylioppilaskirjoituksiin, sitten mä kyllä pääsin nippanappa läpi, mutta että se oli kuitenkin mulle se ajatus, että tässä ei ole mitään järkeä, että meitä testataan sillä, että kuinka taitavasti me osataan pitää persepenkissä ja vaan päntätä jotakin asiaa, että tämä ei voi mennä näin, että jos mä oon ollut kiinnostunut aina maailmasta ja yrittänyt imeä tietoa sieltä, missä sitä on tarjolla, niin sen on pakko riittää siihen, että mä pääsen ylioppilaskirjoituksista läpi. Ja niin kävi. Ja tota... Mutta ehkä tästä koulutusasiasta, voisi, se voisi olla ehkä yksi niistä teemoista, mistä tekisi semmoisen erillisen niin yksinpuheluasian, koska siihen mulla on tosi paljon ahdistusta ja innostusta. Mutta joo, ja niin kuin mä ehkä viime jaksossa sanoin, niin mä en kyllä kritisoi opettajia, enkä mä oikein kritisoi opetusministeriöönkään asti menevää keskustelua, vaan mä kritisoin niin kuin koko meidän yhteiskunnan flekmaattisuutta sen suhteen, että me vaan ajatellaan, että meidän koulu on tosi hyvä ja me pärjätään pisatesteissä. Ja me ollaan tehty näin 70 vuotta ja me suomalaiset ollaan tosi hyviä ja me tehtiin tosi hieno koululaitos. Mitään ottamatta siltä pois, se on tosi kaukana mun mielestä siltä, mitä lapsi tänä päivänä tarvii siihen, että siitä tulee. Niin kuin No ensinnäkin ehkä onnellinen aikuinen tai ympäristölleen hyödyllinen tai ei haitallinen aikuinen ja että maailma näyttäytyy sille lapselle niin kuin täynnä niitä mahdollisuuksia, mitä se sisältää, niin mun mielestä koulu pitää miettiä tosi paljon uusiksi ja se olisi mun mielestä merkityksellistä. Ää, uskotko tekoälyn ja algoritmien tekevän tulevaisuuden poliittiset päätökset? Onko se hyvä asia? Ää, Jälleen kerran soittaa kelloja siihen, että minun todella pitää tehdä siihen. Siitä on tullut inboxin myös tosi paljon viestiä, kun mä oon aina välillä viitannut tuota poliittista järjestelmää ja siihen liittyvää ahdistusta, niin on tullut sitä, että no, selitä sitten sun poliittinen järjestelmä. Ja mä selitän sen jossain vaiheessa, mutta kun se ei ole niin helppoa, vaikka se on mulla selkeänä mielessä, mutta niin lähestään tällaisten kysymysten kautta, niin ehkä se auttaa sitä ajan, niin kuin avaamaan. Uskotko tekoälyn ja algoritmien tekevän tulevaisuuden poliittiset päätökset? En. Ja joo. Öö, mitä mä tarkoitan sillä on se, että tärkeintä, mihin mä ajattelen, että mihin meidän poliittisen järjestelmän pitää kehittyä, on se, että. Ja tämä on mahdollista nyt erillä lailla kuin koskaan aikaisemmin, mutta meidän poliittisen järjestelmän pitää olla sellainen, joka kysyy ihmisiltä niiden haaveet ja toiveet tulevaisuudesta ja nythän me vähän niin kuin väitetään, että se on sitä, että neljän vuoden välein me annetaan ihmisille mahdollisuus päättää, että dikkaako ne enemmän vihreiden vai perussuomalaisten tulevaisuuskuvasta, mutta mun mielestä se on tosi tosi bullshit, koska silloin siinä no. ö, ne tulevaisuuden vaihtoehdot on jaettu niin moneen kuin meillä on puolueita ja sitten ne on vielä niputettu sillä tavalla, että mitä jos me dikkaan ja asia ei ole näin, mutta että mitä jos me dikkaisin keskustapuolueen maatalousnäkömyksestä ja vasemmiston työnäkemyksestä ja vihreiden jostain öljynäkemyksestä tai mitä tahansa, niin mulla ei ole mahdollisuutta rakentaa sitä niin kuin kakkua siitä mun maailmankuvasta, mutta se on se ajatus, mihin mä ajattelen, että meidän poliittisen järjestelmän pitää mennä, toivottavasti menee ja mä teen kaikkeen sen eteen, että se menee, että meillä on poliittinen järjestelmä, joka ei vielä synnytä päätöksiä, mutta se synnyttää ymmärrystä siitä, minkälaista maailmaa ihmiset haluaa ja se voi mennä koko ajan yksityiskohtaisempia ja yksityiskohtaisempiin asioihin, mutta vielä tärkeämpää se voi mennä koko ajan isompiin ja isompiin asioihin ja silloin kun meillä on isoista asioista ja isoista suuntaviivoista ja isoista keloista, miten suhtaudutaan ilmastonmuutokseen, miten suhtaudutaan maahanmuuttoon, bla bla bla. meillä on niistä niin kuin isot kokonaiskäsitykset, että minkälaista maailmaa me suomalaiset vaikka tässä tapauksessa halutaan rakentaa, niin sitten kun meillä on niitä pohjadokumentteja ja pohjakäsityksiä meidän maailmanhaaveista, niin niiden pohjalta joskus jopa keinoäly tai algoritmit pystyy tekemään päätöksiä, että se pystyy katsomaan, että ihmiset haluaa tällaista maailmaa, jotta me mennään siihen suuntaan, niin näiden asioiden pitää tapahtua tai niitä kahtaa tonne suuntaan, mutta mä en siis halua, että koskaan keinoäly tai algoritmit tekee lopullisia päätöksiä, vaan keinoälyt ja algoritmit tekee ehdotuksia että ensin meillä on niin kuin yhteisöllinen haave tai käsitys siitä, että minkälaista maailmaa me halutaan, ja sitten keinoäly ja algoritmit esittää vaihtoehtoja ja ajatuksia siitä, että kaiken käytössä olevan tiedon varassa nämä tavat toimia on parhaat työkalut mennä siihen suuntaan, mihin halutaan mennä, ja niistä ehdotuksista ja päätöksistä niihin asioihin liittyy, niin kuin että mä, se, miten mä näen sen tulevaisuuden poliittisen maailman, niin siinä ei ole edustuksellista demokratiaa eikä siinä ole ö, puolueita, mutta siinä on asiantuntijoita ja virkamiehiä ja ajattelijoita niin kuin erilaisten asioiden ympärillä, että ei ole enää niin yleispoliitikkoa, joka ottaa kantaa kaikkiin asioihin, vaan siellä on niin kuin koulutukseen tulevaisuuteen liittyen, niin siellä on vaikka joku 60 tai 15 tai 5 tai 150 ihmisen työryhmä, jotka miettii vaan sitä, että täällä on maailma, johon yhteiskunta haluaa mennä, mitkä on meidän työkalut koulutuksessa mennä siihen suuntaan, ja siinä kohtaa ne keinoäly ja algoritmiikka voi tulla kuvioon, että ne esittää toimintamalleja tai ne löytää kansainvälisistä jostain pedagogiikkatutkimuksista erilaisia ehdotuksia, ja Joskus kun ne purkautuu tarpeeksi pitkälle, niin se algoritmiikka voidaan viedä niin, niin pitkälle, että siellä, niin kuin, että mä luulen, että 200 tai 150 tai 100 tai 80 tai toivottavasti 20 vuoden päästä meillä on poliittinen järjestelmä, jossa osan päätöksistä tekee algoritmiikka. Totta kai sitä niin kuin ihmiset koko ajan tarkkailee, että se ei tee mitään järjetöntä, mutta että jossain vaiheessa meillä syntyy se luottamus, että joo joo, näissä pienissä päätöksissä me pystytään, algoritmiikka pystyy nopeammin ja paremmin laskemaan ne parhaat vaihtoehdot kuin me ihmiset pystyy pystytään. Joten kysymykseen, uskotko tekoälyn ja algoritmien tekevän tulevaisuuden poliittiset päätökset? Uskon ja en usko. Öö, joitakin asioita keinoäly ja algoritmiikka tulee toivottavasti päättämään, joitakin ei, niin ei, ja onko se hyvä asia? On, se on ehdottomasti hyvä asia, kun sitä käytetään oikein. Se vapauttaa ihmisten resursseja, se vähentää riitelyn tarvetta, kun me voidaan sen keinoälyn ja algoritmiikka. Keinoäly ja algoritmiikka ei osaa tehdä mitään päätöksiä, jos ei sille kerrota, mihin niiden päätösten pitää pyrkiä. Ja niin kauan kun ne pyrkimykset on ihmisten määrittämiä, niin se on hyvä asia, kun sitä valvotaan ja kehitetään jatkuvasti. Ja joo, kyllä se on niin kuin tosi paljon inspiroiva ja silleen toivoa tuottava ajatus. Sitten samalta ihmiseltä on tullut kaksi kysymystä, jossa ensimmäinen, Kommentti ja kysymystä. Ensimmäinen on uskonto. Ehkä toi uskonto viittaa myös siihen, että se kun mä kysyin tänään, että ää, kysymyksiä tai teemoja vlogiin, niin ehkä se voi olla myös niin kuin teema, toi uskontoajatus, ja niin varmasti onkin, ja sellaisena mä sen myös ehkä jossain väärin käsittelen lisää. Mutta sitten tässä on vähän niin kuin jatkokysymys. Voiko toista uskontoa sanoa turvallisemmaksi kuin toista? Mm. Jos lähestytään tätä niin kuin yksilön uskontoa kokevan tai uskontoa harjoittavan yksilön näkökulmasta, niin mulla ei ole bifiä uskon kanssa. Jos ihminen saa voimaa ja levollisuutta ja rauhaa ja maailmanselitystä itselleen uskosta, niin hyvä. All more power to you. Mutta uskontojen kanssa mulla on kyllä lähtökohtainen riita, ja se liittyy siihen niin kuin auktoriteettiajatukseen, josta mä puhuin aikaisemmin edellisessä vlogissa, joka... Ajatus mulla liittyy siihen, että mulle uskonnon ongelma on se, että ihminen liittyy tai kuuluu tai syntyy uskontoon, jonka jälkeen sillä on joku ulkoinen niin paketti, jonka edessä se on voimaton, josta se joutuu kysymään, miten mä suhtaudun maailmaan. Se uskonto kertoo, mikä mulle on mahdollista. Jos mietin vaikka omaa kasvamistani uskonnossa, niin mun uskonto sanoi mulle, että tanssi ei kuulu mulle, mun uskonto sanoi mulle, että keskusteluohjelman tekeminen tai telkkarissa tai radiossa työskenteleminen ei kuulu mulle, mun uskonto sanoi, että homoseksuaalisuus ei kuulu mulle tai alkoholi ei kuulu mulle tai teatteri tai näyttelijän työ tai oli niin paljon asioita, jotka ei vaan kuulunut mulle, koska uskonto tiesi paremmin kuin minä, että ne on väärin. Ja se on niin kuin, äärettömän jotenkin väkivaltainen ja ahdistava ja epäreilu ja vittumainen ja väärin niin kuin yksilöä kohtaan antaa sille joku nippu uskomuksiin liittyviä käsitteitä ja sanoa, että sä et saa olla näitä asioita. Ja sillä on mun mielestä tosi vähän tekemistä turvallisuuden kanssa ja tosi paljon tekemistä niin sellaisen rakenteellisen väkivallan kanssa, niin kysymys, voiko toista uskontoa sanoa turvallisemmaksi kuin toista, niin niin kauan kuin sillä uskonnolla on varma tieto oikeasta ja väärästä, niin tietyllä tavalla ei voi sanoa toista turvallisemmaksi kuin toista, mutta se liittyy vaan tuohon ihmisen itsensä kasvam itseksi kasvamisen tasoon, mutta Totta kai eri uskontoja voi ajatella turvallisemmaksi kuin to toista siinä mielessä, että kuinka aggressiivinen tai fundamentalistinen tai aukoton tai aktiivinen sen niin kuin uskonnon suhde siihen yksilön toimintaan on, että mulla on käsitys, että on joitain uskontoja, joissa se uskonnon sisältö nähdään vähän niin kuin enemmän sellaisena ohjeena kuin vaatimuksena tai ohjeena kuin totuutena, ja sitten myös tietenkin tuohon uskonnon Turvallisuuteen, varsinkin liittyen yhteisöön ympäröivää yhteisö on se, että kuinka oikeassa se uskonto ajattelee olevansa suhteessa muihin ihmisiin. Lestadiolaisuushan ajattelee olevansa absoluuttisen oikeassa siinä mielessä, että vain lestadiolaiset pääsee taivaaseen ja kaikki muut pääsee helvettiin. Mutta kaikki muut joutuu helvettiin ja lestadiolaiset pääsee taivaaseen, mutta siinä ei niinku ehkä samalla lailla syntynyt sitä turvattomuuden ajatusta absoluuttisuudesta, mitä mä näen ehkä jossain muissa uskonnoissa tai niiden uskonnon harjoittamisen versioissa, mutta että ei kokenut, lestadiolaisuus ei koe tehtäväkseen käännyttää muita, että se vaan niinku hiljaisesti ajattelee muiden olevan väärässä ja kääntyä helvettiin, ja jos joku tulee kysymään lestadiolaisilta, niin sitten lestadiolaiset kertoo asioista ja tarvittaessa saarnaa synnit anteeksi, jos se ihminen haluaa ja tekee siitä lestadiolaisen. Lestadiolaisuuden ajatukseen kuuluu se, että kuka tahansa voi päästä taivaaseen, jos se vaan ymmärtää totuuden tai niin kuin ymmärtää ottaa sen uskon itseensä, Ää, niin se ei ollut niin kuin, lestadiolaisuus ei ole niin kovin aggressiivinen ulospäin sen oman totuutensa kanssa, mutta että sitten Meillä on ollut uskonnollista funda fundamentalismia, niin kuin kristinusko harjoitti sitä monta sataa vuotta ja meillä on ollut niin kuin muita uskonnollisia ajatuksia viime vuosinakin siitä, että meidän uskontomme on niin oikea että teidän muiden väärässä oleminen on uhka meille, tai meidän tehtävä on käännyttää teidät muut, vaikka tarvittaessa väkivalloin, uskomaan siihen, mitä me uskomme. Ja kristinuskohan niin kuin, tyyliin keksitön koko kelan, Ja sitten se on mun mielestä välillä hauskaa, kun Suomessa esimerkiksi niin kuin, rasisminsa, vaikka islamofobian piilottaneet ihmiset, niin kuin, puhuu islamista tavoilla, jos ne ei tajua sitä, tai musta tuntuu, että siinä ei niin kuin, tajuta sitä, että se vaikka joku islamin toimintamallit, radikaalit toimintamallit, niin ne on vaan niin kuin, ihan samoja tai lievempiä toimintamalleja, mitä kristinusko on harjoittanut, mutta vaan niin kuin, muutamia satoja tai jotain muita niin kuin, vuosia myöhemmin. Mutta se toimintamalli on ihan sama, ja että me ollaan oltu se kansa, me ollaan oltu osa niitä kansoja, jotka luuli pitävänsä jonkun absoluuttisen totuuden suhteessa muihin ympäristö tai muualla oleviin ihmisiin, niin me niin ku, mun mielestä vähän ylimielisesti, tai niin ku, että se sellainen islamofobia on vähän niin ignorantti ajatus siinä, että ei ymmärretä, niin ku, että miten me itse ollaan suhtauduttu uskontoihin ja kuinka absoluuttisia me ollaan oltu sen kanssa tai ihan viime vuodet Suo, niin kuin viime vuosikymmenet, tämä niin kuin edellinen vuosisata Suomessa, että kuinka paljon niin kuin meidän ajatus jostakin siitä, että meidän uskonto on varmasti oikea, niin kuinka paljon se on näkynyt, tai jos jossain armeijassa laitetaan junnut niin kuin vannomaan jotain valaa niin kuin Jumalan kautta, jotain muuta, niin se ei niin kuin, ole kovin kaukana siitä ajatuksesta, tai se on niin lähellä, että siinä luulisi olevan niin kuin työkaluja ymmärtää sitä. Äh. Kuinka tärkeitä niin sanotut kauniit asiat on sun hyvinvoinnin kannalta? Esimerkiksi sisustus ja pukeutuminen. Tota, totta kai ne on tärkeitä. Siis se, että ympäristö tuntuu niinku miellyttävältä. Ja tässä mun kodissa ehkä parasta on se, että tämä on niin silleen sattuman kauppaa, että asiat on ajautunut ajan kanssa paikoilleen, niin mä oon valinnut tosi vähän tänne asioita ja enemmän vaan ottanut asioita, mitkä on tullut vastaan. Ja tästä on tullut tosi kiva, että mä tykkään tästä ja sitten esimerkiksi vaatteiden kohdalla mulle kauneus on sitä, että niissä niin kuin näkyy käyttö, ne on vanhoja, ne kestää, mutta vielä ehkä eniten se, että ne on funktionaalisia, että joku vaate ratkaisee sen ongelman tai niin ratkaisee sen ongelman, minkä takia sitä vaatetta pidetään, niin lähes riippumatta siitä, minkä näköinen se on, niin siitä tulee mulle kaunis sen niin kuin funktionaalisuuden kautta. Ja en mä tiedä, siis esimerkiksi kasvit tai kukat, joita mulla usein täällä on, niin liittyykö ne kauneuteen, vai liittyykö ne siihen, että mä oon niin innoissaan siitä niin kuin elämän käsitteestä, siitä, että elämä pystyy tekemään kaikkea tuollaista, kuten esimerkiksi niin kuin kukkia, niin sitten niiden kukkien läsnä oleminen tuntuu jotenkin silleen tosi voimalliselta, tai että se on vaan niin jatkuva muistutus siitä, että luonto pystyy tohon, ja sitten siitä tulee niin kaunista, ja se tärkeys tulee sitä kautta, että mä haluan, että mulla on ympäristössä asioita, jotka muistuttaa, mistä tässä on kysymys. Ähm. Sitten niin joo, yksi kysymys tuli inboxiin, ja tämä oli, ähm. tupakan poltto kiinnostaa. Viekö se vain aiheuttamansa vieroitusoireet pois vai koetko saavasi sitten jotain muuta? Liittyykö kapinallisuus asiaan? Liittyykö lestaadiolaisuus tupakan Hyviä huomioita. Henkilö selkeästi tietää, mistä puhuu, koska tota, esimerkiksi 90-luvulla tai 2000-luvun alussa niin suomalaiset terveysvalistajat tai niin tupakoinnin vastaisen työn kanssa tekevät ihmiset puhui sellaisesta kuin Oulun saloilmiö, joka tarkoitti sitä, että kaupungit tai alueet, jossa on enemmän lestaadiolaisia, niin niillä alueilla myös nuorten tupakan poltto on yleisempää tai teinit polttaa enemmän tupakkaa kuin muilla alueilla. Ja mun mielestä siihen on niin mun oma teoria siihen, Tuntuu loogiselta, että miksi näin on, on se, että kun sä meet yläasteelle, niin sulle tulee jossain määrin luontainen tarve irrottautua sun vanhemmista tai irrottautua odotuksista, tehdä sitä niin kuin jonkin verran sitä vanhempien murhaa, ei niinkään liittyy kapinaa ja sellaista. Ja sitten kun lestaadiolaiselle se alkoholi on no-no, niin tai se on tosi suuri harppaus pois siitä Lestadiolaisesta ajatuksesta, niin se on monelle liikaa, niin kuin esimerkiksi mulle se oli. Mutta sitten kun taas tupakka, mä luulen, että se miksi tupakasta ei ole tehty aikoinaan syntiä kun esimerkiksi helluntalaiset ajattelee sen niin kuin, keho on kautta, niin ne ajattelee sitä kautta, että se tupakointi on syntiä, mutta lestadilaiset ei ole ajatellut niin, ja mä luulen, että se liittyy ehkä siihen päihtymisajatukseen, että alkoholi on ollut syntiä siksi, koska on ajateltu, että humalainen ihminen te saattaa tehdä asioita, jotka joiden takana se ei seiso loppuun asti, tai se voi vaikka ajautua sänkyyn väärän naisen kanssa, tai se voi ajatua tappeluun tai jotain muuta, niin sitten luultavasti ne lestaadiolaisuuden ensimmäiset setämiehet on kieltänyt asioita, joita ne itsessään pelkää, esimerkiksi niin just toi alkoholi. Mutta sitten kun tupakoin, niin, niin epäterveellistä kuin se onkin, niin siinä ei ole samanlaista päihdyttävää vaikutusta, että se niin kuin laittaa tai antaa sulle tilaa tehdä asioita, joihin sä et muuhun usko, niin se on varmaan niin kuin siksi jäänyt hyväksytyksi sen lestaadiolaisuuden sisällä. Mutta sitten kun mennään siihen yläasteikäiseen nuoreen, niin sitten se tupakointi on vähän niin kuin viimeinen käytössä oleva työkalu, jolla sä voit irrottaa itse sitten niin kuin vanhempien ja opettajien ja sitten niin kilttinä olemisen kehikosta ja olla osana sitä nuorison niin kuin sitä jopa radikaalia tai semmoista niin kuin nuorison, nuorisokulttuuria ja sitä kapinaa, mitä siihen liittyy, niin se tupakointi on niin kuin helppo keino siihen. Ja sitten mä ajattelen, että sen takia ne uskovaiset tai lestadiolaiset on niin monet päätynyt sitten tupakoimaan ja ehkä mäkin osittain. Siksi sitten mä poltin, mä aloin, mä oon ensimmäisen kerran polttanut tupakkaa kuusivuotiaana ja mä oon polttanut pitkinä ala-astetta niin kuin silloin tällöin, mutta sitten mä olen alkanut polttaa tupakkaa varmaan Mä veikkaan, että kutosen ja seiskaluokan välisenä kesänä, eli 13-vuotiaana. Sitten mä poltin ehkä 10 vuotta, pitäen taukoja välillä. Sitten mä lopetin, ja sitten mä olin melkein kymmenen vuotta polttamatta. Ja sitten mulla tuli yhtäkkiä sellainen, semmoinen, että haa, ansait sen nikotiinia elämääni. Ja sitten mä aloin polttaa isoja sikareita. Sitten se lähti ihan käsistä niin, että mä poltin jossain vaiheessa joskus viisi vuotta sitten tai jotain, niin mä poltin jossain vaiheessa tyyliin kaksi semmoista. 8-15 euron semmoista niin laatusikaria joka päivä, joiden poltamiseen meni joku tunti, että mä poltin aamulla yhden ja illalla yhden ja se oli vaan niin semmoista nikotiiniaddiktiota. Sitten mä siirryin, kun mä huomasin, että kuinka järjetöntä se oli rahamäärällisesti, mä siirryin pikkusikareihin, sitten mä poltin niitä aikoina, niin sitten mä lopetin nekin, sitten mä olin joku puolitoista kaksi kuukautta kokonaan polttamatta, sitten mä olin silleen, fuck it, mä oon jätkä. Ja tota, nyt mä oon polttanut joku kaksi-kolme vuotta tupakkaa, ja ei tällä hetkellä mulla ei ole ajatusta, että niin kuin, mulla olisi mitään painetta lopettaa sitä tai jotain muuta, että mulle se, niin kuin, no siihen liittyy semmoinen ajatus, että kun esimerkiksi mä oon elämässä nähnyt paljon tupakointia, jossa ihminen tupakan poltettuaan sanoo itselleen, että tämäkin pitäisi lopettaa, ja se niin kuin, tupakointi on tietyllä tavalla vaan työkalu kritisoida itseä ja olla vihainen itselle omasta toiminnasta ja niin sitten siihen liittyy syyllisyyttä ja häpeää ja semmoista niin kuin jatkuvaa epäonnistumisen tunnetta, niin mä niin kuin alusta asti ajattelin, että jos mä poltan tupakkaa, niin mä en lähde tohon, että mä en suostu soimaamaan itseäni asiasta, jonka mä oon itse päättänyt. Ja sitten, sitten tuli semmoinen vitsi, että mitä jos et kun me tiedetään, että ihmisen tunteet vaikuttaa myös sen kehoon, että jos ihmisellä on stressiä, niin sille syntyy hormoneja, niinku, jotka vaikuttaa sen kehoon ja niinku, niin edelleen, niin sitten mulla syntyi tämmöinen vitsi tai ajatus siitä, että mitä jos ne röökaamiseen liittyvät niinku, häpeän ja syyllisyyden toksiinit onkin niinku, osa sitä vaarallisuutta, mitä siihen liittyy. Että jos ihminen polttaakin tupakkaa silleen, avoimin, riemullisin mielin ja tietoisesti, että ah, on valinta, jonka mä teen, että ihmiset syö rasvaa, ihmiset syö sokeria ja ihmiset juo alkoholia ja ihmiset tekee sitä tätä ja tuota epäterveellisesti, jonka ne ajattelee nostavan niiden elämänlaatua. Tupakka on mun se, että mä dikkaan röykistä, se antaa mulle hengähdystauon, savulla on kiva leikki. nyt mä oon mun sätkät viimeiset vajaa vuoden ja sitten se tuo tupakointiin vähän niin kuin se on sitä ritualistiikkaa ja ja plus, kun tässä oli vielä kysymys siitä, että onko se tupakointi kapinaa, niin ehdottomasti siis se on myös niinku itselle muistutus siitä, että elämää ei pitäisi tai ei voi ajatella vaan sen perusteella, että mikä on järkevää. Et mä, niinku, me tehdään muitakin asioita, jotka ei ole puhtaasti järkevää, vaan ne on nautinnollisia, niin se tupakka on jollain määrin mulle niinku se päivittäinen muistutus siitä, että mä teen valintoja, jotka ei ole järkeviä tai terveellisiä, mutta ne tuntuu musta merkitykselliseltä. Ja Sanotaan, että jos vaikka tupakointi vähentäisi mun elinaikaa toisesta päästä jotain, vaikka sanotaan vaikka viisi vuotta, niin tää tuntuu niinku helposti sen arvoselta, että mä voin elää elämää, jos mä poltan tupakkaa, jos mä haluan polttaa tupakkaa ja sitten mulla on jossain vanhoilta päiviltä vähemmän vuosia, niin se tuntuu, että se on niinku ihan ok vaihtokauppa. Ja sitten joskus viime tai toissa vuonna mun tytär kysyi multa, että mm, isi. Oletko koskaan miettinyt, että kun sä poltat tupakkaa, niin sä vietät tietoisesti vähemmän aikaa meidän lasten kanssa? Ja se on tosi hyvä vaikeissa kysymyksissä. Sitten mä okei, okay, istutaan alas, jutellaan tästä asiasta. Sitten mä sanoin, että okei, okay, että mun eka selitys on, että suurin osa sun kavereiden iseistä juo alkoholia, iskä ei juo alkoholia. Että se on mun eka selitys, että alkoholikin on vaarallista ja et niin kuin näin, mutta sitten mä puhuin just siitä, että, ja mä oon jo lapsesta asti puhunut niille, kun mä en ole ikinä suostunut polttaa tupakkaa lapsilta salaa, mä oon ajatellut, että jos mä poltan lapsilta salaa, niin se tekee niin kuin kieroutuneen suhteen siihen tupakkaan, että miksi vanhempi tekee jotain salaa, niin siksi mä oon niin kuin tehnyt sen aina niin silleen, että mä en ole ikinä peitellyt sitä, mutta mä oon alusta asti sanonut, että että tupakka on haitallista ja tyhmää ja epäterveellistä ja sitten on hankala päästä eroon ja kaikkea muuta, että parhaan palveluksen teette itsellenne niin, että ette ikinä maista sitä tupakkaa, että silloin te ette koe menettävänne mitään, että tehkää työtä sen eteen, että teidän niinku asema vaikka sosiaalisessa ympäristössä tai jossain yläasteporukoissa tai jossakin ei ole siitä kiinni, että ootteko te niinku koviksi ja jotka uskaltaa rikkoa sääntöjä, että olkaa mieluummin koviksi ja siinä, että jos te ette näe jotakin järkeväksi, niin meillä on mun mielestä ollut niinku aina hyvä se tupakkakeskustelu, ja sit mä oon aina myös sanonut niille sitä, että, niinku, että helpoin on, kun ette ikinä maista. Ja sitten tuohon kysymykseen mä just sanoin myös sitä, että vaikka mä en toivo, että te ikinä maistatte tupakkaa tai poltatte tupakkaa tai joudutte ikinä niin kamppailemaan tupakoinnin lopettamisen kanssa tai muuta, niin silti mä haluan muistuttaa sitä, että elämä ei voi olla pelkästään järkeviä päätöksiä, että elämä voi olla myös nautinnollisia päätöksiä, elämä voi olla niin kuin – me tehdään paljon niin kuin, päätöksiä elämässä, jotka liittyvät meidän elämänlaatuun ja sellaiseen. Ja mulle tupakka on niin kuin, yksi tyhmä sellainen. Ja mulla on oikeus ihmisenä tehdä virheitä ja tehdä tyhmiä asioita ja kantaa vastuu siitä. Ja kyllä se on niin kuin, sellainen kapina-ajatus myös siitä, että niin kuin, yritän pysyä irti siitä, että mikä olisi jotenkin niin kuin, koko ajan, tai että mä en vaatisi itseltäni jotenkin semmoista niin järkevää aukotonta toimintaa. Mm. Unohdinkohan mä jonkun? Onko joku olisi ehkä tullut jonnekin muualle boksiin? Ehkä ne oli tässä aika hyvin. Tota. Hyviä kysymyksiä, ja jostain syystä mulla on nyt tässä nyt lähiaikojen karanteenipäivinä ollut vähän jotenkin sellainen kynnys niin kuin alkaa tekemään jotain sellaista vlogia, joka on silleen, että okei, okay, nyt mä puhun tästä asiasta. Mä en tiedä miksi, koska mulla kuitenkin on niitä aiheita päässä, just toi koulutus ja just toi demokratia ja päihteet laajemmin, ja jotain tuollaisia, joista mä haluan tehdä se jutun, mutta jostain syystä ne ei vaan nyt niin kuin, tuu tällä hetkellä luonnollisesti. Ja kun mä sanon näin, niin se saattaa tulla huomenna. Mutta mitä ikinä sitten mä kyselin Instagramissa sitä, että haluuks jengi mieluummin nähdä vlogeja, jos on paljon eri aiheita, vai yksi aihe, niin se paljon eri aiheita sai yli 70 prosenttia äänistä, että jengi selkeästi myös dikkaa näistä. Ja mustakin tämä on siisti formaatti. Ja tää niinku, synnyttää aiheita, joita mä en itse keksisi puhua. Ja tää on tosi siistiä. Mutta tota... Joo, laittakaa palautetta myös, että jos niinku, vaikka tuollaista kysymysboksia ei heti tuleskaan, niin mä haluaisin myös kuulla teiltä, jotka näitä kuuntelee, että hei, että tuo asia on esiintynyt monta kertaa, että voisitko mennä syvemmälle siihen, tai mä en ymmärrä, mitä se tarkoittaa tässä, tai jotain muuta, niin, te, niin kuin, teillä katsojat on aika silleen hyvä mahdollisuus vaikuttaa näihin sisältöihin, niin käyttäkää niitä. Ja se mikä on ollut tosi siistiä nyt on ollut se, että mä oon saanut tosi paljon palautetta tuosta niin varattomuuden kokemuksesta puhumisesta ja siihen liittyvästä ahdistuksesta, niin se, että ihmiset on laittanut viestiä, että haa, jes, että joku sanoo ääneen, että mä arvasin, että mä en ole yksin tai että että mä oon pelännyt, että mä oon yksin, ihana kuulla, että mä en oo yksin ja joku muu kokee samalla lailla ja muuta, niin sitten mulla tulee välillä semmoinen niin morkkis, että mitäs mä nyt puhun jostain omista asioistani tai omista jostain rahavaikeuksista tai jostain muusta, että onpas oman navan kaivelua, mutta sitten aina välillä niiden palautteiden kautta mä tajuan sen, että ei se ole pelkästään oman navan kaivelua, että mä satun puhumaan vaan omasta tilanteestani, mutta kun se on monille muille Varsinkin tänä aikana ja aikaisemminkin, niin se tulee monelle mulle lähelle. Ja sitten siinä on niinku sitä semmoista niinku merkitystä. Ja parhaimmillaan hyötyä ja pelastusta ja apua ja mitä tahansa. Hyvä, ei tullut uusia kysymyksiä. Lukekaa kirjoja, kuunnelkaa musiikkia, kattokaa telkkaria niin paljon kuin haluatte. Ja selvitään arjesta kunnes se on taas jotain toista. Hyvä. Palataan. Moi.